Remo täällä ja tervetuloa tähän MM-alustusvideoon vuoden 2016 Pietarissa ja Moskovassa pidettävien jääkiekon aikuisten MM-kisojen suhteen. Mitä tässä videossa siis tulee tapahtumaan? No, mä esittelen kaikki 16 kisajoukkuetta ja puhun niistä ihan törkeästi kaiken näköistä. Siinäpä se oikeastaan. Ja mitä väylää mä käytän, että mä saan tämän mun asian perille semmosessa muodossa, mikä on teille tuttu jo aikaisemmista mun tekemistä videoista, on esittää pelaaja-arvioita NHL 16 kokonaisuuksien suhteen. Kaikiltahan mä nyt en näytä niitä pelaajia ja mä en oo niitä edes tehnyt oikeesti tähän peliin, koska se nyt olisi vienyt ihan tuhottomasti aikaa. Mutta mä nyt oon omasta mielestäni sen verran rutinoitunut tän homman suhteen, että mä pystyn pamauttamaan vaan kokonaisuuden tiskiin ilman sen enempää miettimättä asiaa. Ja siis, kun tässä nyt tullaan käymään näitä joukkueita läpi, niin tässä nyt on muistettava tietysti muutama asia. Elikkä ensinnäkin tää mun joukkuearviot ja nää mun ennustukset, sijoitukset siitä, että mihin kukin joukkue tulee turnauksessa päätymään, niin ne tulee vaan siitä materiaalista. Se antaa ja ilmaisee teille näiden joukkueiden välisen materiaalin. Tässä on kyse vaan materiaaliedusta. Elikkä ei pelitapaeduista tai joukkuepelieduista. Ne on sitten vähän semmosia, niitä ei voi määrittää niin helposti kuin vaan tässä, kun mä lätkäsen kokonaisuuden tauluun jollekin pelaajalle. Ja sitten, no niin, se on sitten siinä. Katsotaan sitten, mennään eteenpäin tästä vikkelää. Elikkä se tulee vaan sitten siitä. Jokaisesta joukkueesta oma dia ja sitten tiettyjä pelaajaesittelyitä siitä joukkueesta. Kaikista tarkimmin, mä tietysti tuun käymään Suomen tässä heti ensimmäisenä. Sen jälkeen muut B-lohkon joukkueet silleen, että Kanadasta ja USAsta on vähän tarkempaa tietoa. Eli kolmesta kummankin lohkon kärkijoukkueesta vähän tarkempaa tietoa. Eli A-lohkosta vielä Venäjästä, Ruotsista ja Tsekistä sitten vähän parempaa tietoa. Ja näistä muista 10 NS vähän pienemmästä maasta, niin vähän typistetympi paketti silleen, että mä en näytä kuin yhden kiinnostavimman, mun mielestä kiinnostavimman pelaajan siitä joukkueesta, sen statsit, mitä mä kaavailin tähän, mutta näistä 6 vähän suuremman luokan maasta, niin 5 kiinnostavimmasta pelaajasta näytän sitten statsia ja kaiken näköistä hauskaa. Jotenka kaiken näköistä tässä pitää sitten puhuttavan, joten kannattaisi varmaan aloittaa pikkuhiljaa sitä Suomesta, mutta muistakaa sitten, että tää on siis mun omia mielipiteitä vaan. Elikkä mä oon muokannut siis ihan kasapäin näitä pelaajia. Mä oon jopa mennyt eri käyttäjille. Tuolla jo mun tuttua oranssia pallukkaa oikeassa yläkulmassa. Kato, kun mä halusin saada ihan uuden kokoonpanon työstettäväksi. Ja katsokaas, kun mun pääkäyttäjällä, niin sinne ei voi enää luoda omia kokoonpanoja, kun siellä on muisti täynnä tai jotain, niin näinpä sitten. Jotenka näihin ei siis tulla laskemaan sitä, että mitä tulee, jos vaikka NHL:n toiselta kierroksesta tulee jotain, ja mitä jos tulee loukkaantumisia kisojen aikana. Nää on 4. toukokuuta joukkueen kokoonpanojen tilanteet, mitä näissä tulee kohta näkymään. Elikkä muuta ei sitten lasketa, vaikka mä tuun kuitenkin puhumaan mahdollisista lisävahvistuksista. Ja kuten mietitte tätä hommaa, niin semmonen, joka ei ole ihan tälle NHL 16 kokonaisuussysteemille tuttu, niin se varmaan tulee tutuksi tässä video edetessä. Mutta mä vielä muistutan siitä, että mä en oo tarkallisemmin mikään pelaaja-asiantuntija. Mä en voi kaikkea tietää näistä kaikista 16 joukkueen kaikista 25 pelaajasta kaikkea, en voi. Ei se ole vaan mahdollista, mutta se juttu, mistä mä olen asiantuntija, ihan tälleen voin sanoakin, on juuri nämä kokonaisuudet ja niiden määrittäminen. Ja se, että miten ne kokonaisuuksien väliset erot näkyy esimerkiksi sitten niin kuin ihan raakatasolla silleen, että ei sen tarvitse mennä sen syvemmälle, vaan tietää, että minkä tasoinen pelaaja se suunnilleen on. Suuntaan antavia juttuja nämä on. Jotenka tämmösiä dioja nämä tulee sitten olemaan. Lippu häivytettynä taustalla, maajoukkueen logo oikeassa kulmassa, oikealla alhaalla joukkuearviot ja sitten hyökkäät puolustajat esitettynä tuossa vasemmalla puolella eri sarakkeissa. Ja tää on siis se Suomesta. Kattokaas, noilla kaikilla pelaajilla on numeroita tuolla edessä, ne on nyt niitä kokonaisuuksia. Ilmaisee ihan raasti, että no about, kui hyvin mahtaisi olla.
Ja sitten nuo alleviivaukset mä tuun käymään ne läpi vähän tarkemmin, mutta Suomessahan nää oli vaan 5 vähän maksimi, koska mä nyt tuun käymään vähän enemmänkin näitä vielä läpi. Mutta tässä siis on tämä Suomen joukkue. Kaiken näköistä tapahtui siitä, että se saatiin kasaan ja sitä, että miten millaisten operaatioiden seurauksena se tuli lopulta kasaksi saatua. Jotenka arviot on se, että kun tuolla näkyy vielä nuo joukkuearviot sekä NR-numeroilla ja sen jälkeen vielä kouluarvosanoilla, koska ne on varmaan vähän helpommin ymmärrettävissä. Suomen hyökkäys on aika laadukas, kaiken kaikkiaan. Paljon laadukkaampi suhteessa puolustukseen maalivahtipeliin. Mut silti se hyökkäyksen laajuus on vasta kisojen 3. paras, ylivoimaisten Venäjän ja Kanadan jälkeen. Ja kokonaisuudessaan kun katsoo tätä, että miten paljon se puolustus- ja maalivahtipeli tulee lopulta laskemaan sitä, niin ihan vaan puhtaasti materiaalista riippuen, niin Suomella on vasta kisojen 5. kovin kalusto kaiken kaikkiaan. Elikkä tää nyt tulee tästä vähän siitä, että mitä nyt on taas mediassa vähän ylihehkutettu tästä, en nyt siis yhtään syytä, koska se on median tehtävä, se on nyt työ hehkuttaa sitä, mutta kyllä se, että sanotaan, että Suomella on niinku kultatason joukkue, niin se ei ehkä ihan, että kyllä Kanada ja Venäjä, niin niillä on pikkasen laadukkaammat materiaalit tässä vaiheessa. Ja sen vielä puhuttaessa siitä, että Venäjällä se saattaa vielä vahvistua tässä huomattavasti, niin joo. Mutta kaiken kaikkiaan niin tästä huomataan, että ketkä on tämän joukkueen ykköstähtiä. NHL-pelaistosta Barkov, Koivu, Jokinen, Granlund. Ne hoitelee sitä offensiivista hommelusta siellä. Komarov, niin sen vahvuudet on vähän eri osa-alueilla kuin ihan suoranaisesti tuossa hyökkäyspelissä, mutta silti se on niin hyvä siinä, mitä se tekee. Ja sitten tulee nämä Dynamot. 80 Pulkkinen, Laine, Aho ja sitten tulee nämä alempien ketjujen raastajat. Pakistoon Suomi saa Esa Lindelin vielä siihen päälle vapautettuna Texasin farmista. Se on aika hyvä juttu, jees. Ja jatkuu pakistus sinne alas asti. Toisin kuin viime vuosina, Suomen maalivahtiosasto ei ole mikään huippu. Sitten tuossa mä just luin semmoisen jutun tuossa, mistä verrattiin Mikko Koskista vuoden 2011 Petri Vehaseen. Ja sitten, no voi se olla vertauskohta, no on se silleen sinänsä, mutta en mä nyt tiedä. Siinä on 20 senttiä pituuseroa, niin lähtee siitä sitten miettimään. Koskinen on yksi näisten kisojen pisimmistä pelaajista. Ääripäitä löytyy Suomen joukkueesta aika lailla muitakin. Niklas Bäckström on yksi turnauksen vanhimmista pelaajista. Ja sitten toisessa päässä Suomella on Laine ja Aho, jotka on turnauksen nuorimpia pelaajia. Laine itse asiassa kaikista nuorin. Mutta silti Suomen joukkueen keski-ikä ei ole mikään turnauksen nuorimmasta päästä, ei mitään lähellekään Yhdysvaltojen tai Kanadan tasoa. Ihan semmoinen keskiverto. Mä nyt en varsinaisesta semmoisesta kiinnostavuusjärjestyksestä tiedä näiden pelaajien suhteen, mutta otetaan tästä ensimmäisessä käsittelyyn offensiivinen johtohahmo. Ja kaiken kaikkiaan aika kokonaisvaltainen pelaaja tällä hetkellä suomalaisessa jääkiekkoilussa Alexander Barkov. Floridan ykkössentteri tulee myös kisoihin Suomen ykkössentterinä. Tältä kaudelta nappasi jo ehdokkuuden herrasmiespelaaja palkintoa NHL:ssä. Vasta 20, reilu 20 jätkä semmosessa nousukiidossa, että se on Suomen johtohahmo näissä kisoissa, niin se on vähän niinku itsestäänselvyys jo tässä vaiheessa. Ja jos loppujen lopuksi miettii, niin mä nyt unohdin tuossa alussa sanoa vielä se, että mä ymmärrän sen, että jotkut voi pitää näitä kisoja aika semmosena, no en nyt voi sanoa suoranaisesti, että semmosena heikkotasoisina ja sen muuta, mutta kyllä siis ihan tässä näin, kyllä mä tiedostan sen ja mä oon analyyttinen näiden hommien suhteen, mutta mä tiedän sen ja tiedän itsestäni sen, että kyllä näitä kisoja ja näitä pelejä on mukava seurata. Kyllä se nyt kovempi tasosta peliä on, kun joku herranen aika, itse asiassa KHL:kin huippupelit menee siihen aika helposti ohitte. Ja niin, NHL-pelit niin tulee sitten vähän semmoiseen, joillekin vähän semmoiseen epäsovinnaiseen aikaan, niin jos NHL ei oteta lukuun, niin kyllä nämä MM-kisapelit on kovimpia pelejä, mitä sieltä telkkarista pystyy Suomen aikaan näkemään yleensä, kun kisat nyt yleensä on Euroopassa. Aika harvemmin siellä Pohjois-Amerikassa nyt on ollut sitten viimeksi 2008 Kanadassa ja sitten tietysti olympialaiset 2010 ja nyt World Cup 2016, mutta muuten. Jotenka tässä on tää Barkov. Samassa ketjussa Barkovin kanssa tulee pelaamaan myös Jokisen Jussi. Myöskin tällä kaudella tehokkain suomalainen NHL:ssä, mutta Barkov olisi varmaan ollut helposti se tehokkain, jos ei olisi tullut vähän pelejä pois loukkaantumisten takia. Todennäköisenä Suomen kapteenina toimii Mikko Koivu jälleen. Kohta tullaan siihen, että hyvä, että Koivu tuli näihin kisoihin. Onko tässä takana jotain syvällisempää kenties? En sitten tiedä, kun täällä on vielä Granlund 85 vielä jatkuu siitä. Granlund ei ole
niin vahva tuolla fyysisellä osastolla niin kuin Barkov ja Koivu, mutta ehkä se johtuu ihan koosta nyt sinänsä. Mutta sitten tullaan siihen, että ketkä ne maalit oikeasti tekee. Ja kyllähän Pulkkinen viimeisimmissä maajoukkueottelut, mitä kaikki varmaan oli tuossa kattonut tuossa hiljattain, niin on antanut kyllä kovia näyttöjä. Jopa yllättävän kovia. Kyllähän se on se tiedetty, että se laukaus on aika kova, mutta on se kummallista, että Detroitilla on ollut varaa jättää tommonen jätkä vilttiin. Siis ihan vaan ylivoimaspesialistina käyttämään, niin siinäkin olisi varmaan tullut muutama lisämaali Detroitille, olisi varmaan kannattanut. Mutta ei siitä se enempää. Pulkkinen ja kohta toinen esiteltävä vähän nuorempi raitin laituri, niin tulee varmaan ratkoa todennäköisesti Suomen sisäisen maalipörssin voiton keskenään. Ja Pulkkinen, nyt edessä ekat MM-kisat ja näyttöjä on siis tullut. Miten ne jatkaa, miten ne kantaa. Ja kyllä tässä myöskin annetaan näyttöjä myöskin tulevan kauden NHL-seuralla, koska Detroitissahan Pulkkinen nyt ei kyllä jatka. Joten minne tie vie? MM-kisat on aina semmonen kehityspaikka nuorille pelaajille. Pulkkisellakaan ei vielä paljon ikää. Tietysti se on vielä tärkeämpi jollekin vielä nuoremmille pelaajille. Ja tietysti MM-kisoissa on se elementti, että siellä katsojissa on mukana scoutteja aikas paljonkin. Patrick Laine on varmaan kiinnostavin pelaaja Suomen joukkueessa, ainakin median näkökannasta. Siis kyllähän jätkää on lypsätty niinku aika huimalla tahdilla, mutta kyllähän se sen kestää. Ja kyllä tuosta laukauksestakin näkyy, että kyllä sitä varmaan tulee muutamaa kertaa käytettyä ja muutamaa kertaa pöllytettyä sitä verkkoa kisojen aikana, mutta Laineen kehitys on ollut niin käsittämättömän nopeeta niinku kauden edetessäkin, että mihin se vielä yltyy tosta MM-kisoistakin vielä, kun tässä on 2 viikon kisamatka edessä. Kuinka ison roolin lopulta pystyy Laine ottamaan? Alustavasti siis ykkösketjussa, tai no nimellisessä ykkösketjussa Barkovia Jokisen kanssa. Joukkueeseen mahtui lopulta toinenkin myös talven nuorten maailmanmestareista, ja sehän on luonnollisesti Sebastian Aho. Aho oli jo selvä valinta alusta alkaenkin sillä peliälyllä, mitä se on. Kyllä se on siis sitä luokkaa, että kun just tossa on sitä kehittämisen tarvetta siinä fyysisessä osastossa. Siis jos tää ei oteta lukuun, niin se on ihan suoranaisesti valmis NHL-pelaaja jo nytte. Se on kyllä hyvin harvinaista, että menneellä kaudella liigassa pelannut pelaaja niistä pisteistä huolimatta pystyy pelaamaan ihan siis kolmosketjussa, vaikka rikkovassa roolissa, kun näitä NHL-pelaajia nyt tuli tonne kärkiketjuihin sen verran. Peliaikaa löytyy silti niinku sieltä kärkiketjujen takaa, siis ihan sama mistä ylivoima, alivoima, kaikki käy. Tossa kun miettii, niin runkosarjan parhaammaksi pelaajaksi arvostettu Kristian Kuusela, niin ei se oikein tosta saisi lopulta kuin hetkinen 7-9. Niin liigan kokonaisvaltaisimpana pelaajana esiintyminen tossa ajassa, plus vielä se, että mikä se rooli on, 2 suunnan hyökkäjä? Olisi vielä siihen päälle kiva tietää, että mikäköhän oikeastaan on se ennätys, että kuinka monta samana vuonna nuorten MM-kisoissa pelannutta on nähty sitten vielä kevään MM-kisoissa, koska siinä todellakin on vielä se kolmas tekijä, sen joukkueen kapteeni Mikko Rantanen, joka myös vähän samanlaisella tyylillä pystyy pelaamaan myös siellä alimmissa ketjuissa tässä vaiheessa jo. Ja valittiin lopulta hyvän AHL-kauden jälkeen kisajoukkueeseen. Ennustettavissa ei ainakaan lähtökohtaisesti ole niin kovia pistemääriä kuin mitä Aholle tai Laineille tai Pulkkiselle tai muillekaan. Kari Jalosen pelifilosofia ja sen myötä sit miettimisen sen, että kaikki lähtee puolustuspään kautta, niin se on kyllä aika harvinaisen hyvä juttu, että Suomella ja Jalosella oli varaa ottaa näinkin paljon tämmöisiä pelaajia, jotka kuitenkin on tällä kaudella tehnyt pisteitä aika huimalla tavalla. Mutta sitten taas niin kuin läntätä niitä alempiin ketjuihin, koska se sitten pystyykin siihen siellä pelaamaan. Rantanen, niin sehän on vähän semmonen nyt tässä, että sen koko ja sen luistelu ei ole vielä siinä pisteessä, että se on oikeastaan paljon parempi pienessä kaukalossa, niin kuin sen pelatakin jopa. Mutta mitäs tässä nyt sitten? Kyllä kai sitä MM-kisoissa pystyy. Puhuttaessa Suomen pakistossa, niin omaan korvaan mielenkiintoisin nimi on Ville Pokka, joka tuossa myös jälleen Kärpistä lähti lopulta Pohjois-Amerikkaan. Oikeudet vaihtui nopealla tahdella Nick Ledin kaupassa Islandersista Chicagoa. Nyt se on siellä farmissa ollut. Ja sitten jotkut miettii, että mitä se vielä tekee siellä farmissa. Kaiken kaikkiaan Poka kiekollinen peli kokonaisvaltaisuus olisi pitäisi olla jo sillä tasolla, että ehkä olisi NHL-näyttöpaikalla lähtenyt jossain vaiheessa aukenemaan, mutta eipä. Mutta nyt se on täällä MM-kisoissa ja nyt on sitten näytön paikkaa siitä, että
millaista kehitystä on tapahtunut. Tuossa ihan ekassa pelissä Yhdysvaltoja vastaan oli kyllä vähän totuttelemista isoa kaukaloa vielä pienen tauon jälkeen, kun tässä nyt on tätä aikaa vierähtänyt jo viime kaudella AHL:stä nähtävästi 30 pinnaa, nyt jo 45, että kyllä kehitystä on selkeästi tapahtunut, vaikka Chicagon farmijoukkueeseen tulikin siirto. Tässä nyt on puhuttu siitä Suomen puolustuksesta ja siitä ja siitä ja siitä, että nyt ei kyllä ole taso ihan kohdillaan suhteessa hyökkäyksiin, mutta miettikääpäs mikä tilanne oli tuossa ihan vasta vastikään, ennen kuin Pokka ja Lindell oli nimetty joukkueeseen. Suomen pakkien kiekollinen vahvuustaso oli siinä vaiheessa aika käsittämättömän olematonta, niin kuin Hietanen, okei, käy, mutta mitä sen takaa tulee? Salmelako vahvimpana, Kukkonen vahvimpana? Mutta ei, mutta nyt täällä on sitten Lindell ja Pokka. Elikkä kyllä nyt on asiat mennyt ainakin parempaan suuntaan huomattavasti. Lindell vielä valittiin jo World Cup-miehistö, joten alustavasti siis sen pitäisi olla niin kuin Suomen top 4 puolustaja tällä hetkellä. Enpäs nyt sitten tiedäkään. Miten siellä Dallasissa ei sitten, no onko se sitten kyse siitä, että sitä ei sinne kolmospari oteta, vaan sen asemaa just siinä, missä on Klingberg ja nää, eli top 4 puolustaja, niin sen takia se ei siellä Starsissa vielä oikein pelaa vakiomiehityksessä. Mut Lindell oli jo viime kisoissa aika hyvä, miten jos nytten kehitys pitäisi olla tapahtunut. Maalivahtiosasto onkin sitten semmottia, että Saros on sinne taas tuotu. Suoraan Pohjois-Amerikasta AHL:stä jälleen. Niin. Mikäs tässä on tämä Saroksen tilanne nyt tällä kertaa? Viime kisoissa se oli selkeä kakkosmaalivahti. Nyt olisi niinku putoamassa kolmoseksi jopa. Vaikka ei ole niin vahvaa ykkösmaalivahtia kuin viime kerralla. Lähtökohtaisesti ero Sarokseen, Koskiseen ja Bäckströmiin, niin mistä sitä tekemään? Tässä nyt on kuitenkin menty tässä Bäckströmin pitkä ura takana on siinä kyllä. Mutta nykytaso. Jos se saa sen näyttöpaikan, niin pystyykö se sitten käyttämään se? Kyllähän se näytti tuossa Venäjä-pelissä, että pystyy, mutta saako se sitä mahdollisuutta edeskään? Ano ainakin yhdessä pelissä. Mitäs sitten? Joten tässä on tää tuomio tästä Suomen joukkueesta materiaalin suhteen. Se ei ole kisojen paras, ei lähellekään. Ennustuksissa onkin, että pelkästään materiaalia kattoessa niin ei edes välierää paikkaa olisi näkyvillä. Joten vaikka sitä tietää, että voi vaikka mitä lähtee olettaa sieltä, mutta kyllä tässä on loppujen lopuksi, kun tossa tullaan tähän seuraavaan joukkueeseen, niin alkaa olemaan jo aikamoinen savotta kiivettävänä, niin kuin jos miettii esim. Maailmanmestaruutta. Niin, oishan se nyt kiva, mutta ihan vaan realismin mittakaavassa. Niin tässä Kanadan joukkueessa on mitään järkeä. Siis aivan käsittämätön materiaalietu suhteessa mihinkään muuhun maahan, no oikeastaan jälleen. Mut se onkin se materiaali pelkästään. Hyökkäys 10, puolustus 9,5, maalivahtipeli 9+. Aika lailla niinku paitsi maalivahtipeli lukuun ottamatta, niin turnauksen 1 jokaisella osa-alueella. Ja tää Kanadan joukko on siis niin biistimäinen siis kaiken kaikkiaan, että ei siinä kyllä pitäisi yhtään teidänkään yllättyä. Viime kaudella se materiaali niinku se pystyi kasautumaan ja se pystyi olemaan joukkue. Jos se on lähellekään viime vuonna samaa tasoa, koska Kanada oli viime vuonna niin ylivoiman, jos se on lähellekään sitä viime vuoden tasoa, niin nämä kisat on ihan läpihuuto juttu Kanadalle. Siis kattokaa nyt tota materiaalia. Siis siellä on niinku viimeisimpänä vielä Max Domi 86 sen takia, koska se ei ole niin hyvä kahden suunnan pelaaja vielä tässä vaiheessa suhteessa noihin muihin. Ja kärjestä löytyy yli 90 koriperiä, siellä on Taylor Hall, siellä on McDavid, siellä on jätki, jotka kisaa World Cup-paikasta syksyllä, niin kuin Ryan O'Reilly vielä päälle. Sitten siellä voi olla myös semmosia, jotka on mukana sitten siinä Pohjois-Amerikan nuorten tähtien joukkueessa World Cupissa, niin kuin Boone Jenner, nouseva sieltä kahden suunnan hyökkääjän tontilta. Ja kattokaa tota pakistuakin vielä. Tässä oli jo näkyvillä vuoden 2012 varaustilaisuuden ykkösen ja kakkosen taistelu ehkä jossain vaiheessa Jakubov vastaan Möri, mutta Jakubov sitten eipä nähdäkään kisoissa. Morgan Riley johtaa kiekollista peliä. Ja sitten siellä on näitä myös näitä shutdown defensemeneitä, Tänev siellä etunelässä. Maalivahtipelikin on alustavasti aika vahva. Cam Talbot on Edmontonin ykkös maalivahti siellä. Mutta ei se nyt Edmontoni niinku siis, ei se liigan lähellekään parhaimpia ykkösmaalivahteja ole, ei hei. Mutta silti. Mutta no, loppujen lopuksi maalivahtipelihan on se taas se Kanadan heikoin osa-alue alustavasti.
Siihen se kannattaisi kai iskeä. Tarkemmin katsottuna pelaajista, niin Kanadan ylivoimaisesti mielenkiintoisin pelaaja lähtien katsomaan näitä kisoja on viime kesän ykkösvaraus Connor McDavid. Tällä kaudella rikkonainen kausi solisluu murtuman kanssa. Kyllä mä tiedän, miltä se tuntuu, mitäkin käy niin, niin siinä meni puolet kaudesta, mutta silti yli piste per pelitahdilla. Siis kehittyvyyshuippu, niin se on ihan sitä itiää siinä. Tuleeko nämä ole viimeiset MM-kisat McDavidille pitkään aikaan? Siis se on ihan mahdollista. Tiedän, mihin jätkä kehittyy tästä jatkossa, ja jos vaikka Edmonton olisi ensi kaudella jo pudotuspelijoukkue, siis se on kyllä Edmonton, sen voi tietää siitä, että eihän se mihinkään pääse. Mutta siinä on myös sitten se juttu, että jos muistatte Pittsburghin 2006, kuinka rikkonainen se organisaatio oli siinä vaiheessa, niin nekin sai sieltä Crosbyn tulokaskauden jälkeen heti seuraavalla kaudella jo pudotuspelipaikan. Ja verrantoja Crosbyhan voi tehdä ihan loputtomiin tästä jätkästä. Mutta alustavasti, jos voisi miettiä, että kuka voittaa MM-kisojen pistepörssin, niin tässä on ehdokas numero 1. Mielenkiintoisten pelaajien joukkoon lukeutuu myös Mark Stone. Edessä ensimmäiset aikuisten MM-kisat. Junnuja MM-kisoissa pystyi tekemään tuhoa Suomeen vastaan jo vuosia sitten. Varattiin vasta kuudennella kierroksella oikeastaan. Siinä vaiheessa ei ollut vielä kehittynyt hyvin, varsinkaan tuo luistelu. Mutta nykyään on jo NHL:n tähtipelaaja. Ja jätkän kausi oli erittäin hyvä, niin kuin ihan myös kahden suunnan pelinkin suhteen. Tarkemmin sanottuna, jätkä riistää kiekon lavasta, vaikka se olisi liimattuna siihen. Suomen pakkia ja laitureiden ja no miksei vaikka sentterienkin pitää olla kyllä aika tarkkana siinä lohkon päätöspelissä Stonea vastaan. Koska Stone voi vaan tulla sieltä snatchasta sen kiekon pois, kun sitä vähiten odottaa ja sitten onkin omassa päässä helisemässä. Hyökkääjien mielenkiinnossa top kolmosessa myöskin löytyy Max Domi. Offensiiviset ansiot on valovuosia edellä isänsä vastaavia. Jo tässä vaiheessa, kun ikää löytyy sen parisen kymmentä. Tulokaskausi NHL:ssä oli aika loistelias, no siis pisteiden valossa ja suhteessa ikää suhteessa siihen joukkueeseen, missä pelasi. Mutta kaiken kaikkiaan Domista voidaan odottaa myös pistelinkua MM-tasolle. Vielä enemmissä määrin kuin mitä NHL:ssä. Riippuen siitä roolista ihan tietysti, että mikä sille annetaan siellä. Ryan Murray tulee kisoihin tähän mennessä vahvimman NHL-kauden jälkeen. Loukkaantumisten selättämänä nousi Kolumbuksen puolustuksen varmimmaksi pelaajaksi. Ja tulee kisoissa olemaan Kanadan tärkein yksittäinen tekijä, sanotaan nyt vaikkapa just siinä alivoimapelissä. Jätkä syö kiekon, vaikka siinä olisi sahalaidat viritettynä se ympärille. Tässä nyt listattu kiekollinen pakki just sen takia, koska Murray nyt on vahva just pelin kaikilla osa-alueilla ja varmaan paraneekin siitä jatkossa. Kaikista suurimmat paineet kohdistuu kuitenkin tähän ajan tässä. Sitten voisi miettiä, että no mitä paineita? Eihän Kanadassa nyt välitetä MM-kisoissa niinku murto-osaakaan sitten tätä NHL-peleistä, mutta miettikää, että siellä Kanadassa ne on niin kiekkohuluja, että ne välittää niistä MM-kisoista kuitenkin aika paljon, vaikka ne välittää sitä tietysti vähemmän suhteessa NHL ja näin ole ja olympialaisia World Cupin suhteessa, mutta kuitenkin. Niin kyllä niitä paineita on siellä, vaikka niitä nyt alustavasti nyt ei voisi ajatella, että ne sähköimpulssit oikein riittäisi tuonne Venäjälle asti kantamaan sieltä Kanadasta, mutta miksipäs ei. Ei olisi ensimmäinen kerta, kun Kanada niihin maalivahteihinsa kaatuu. Kanadalla on näiden kisojen toiseksi nuorin joukkue. Keski-ikä hikisee sen 23 päällä. Elikkä vauhtia ja vaarallisia tilanteita, no suhteessa siihen on ne kuitenkin aika perusvarmoja pelaajia, kuitenkin NHL-pelaajissa tässä vaiheessa. Mutta se, missä sitä perusvarmuutta löytyy vähemmissä määrin, nuoruutta enemmissä määrin, niin on toisessa pohjois-amerikkalaisjoukkueen Yhdysvalloissa. Nämä maat vaan jaksaa lähettää tänne MM-kisoihin näitä nuoria joukkueita, koska nuorilla on eniten intoa pelata siellä kisoissa. Luonnollisesti. Yhdysvaltojen ja Kanadan joukkueessa on aika paljon suhteessa yhtä paljon lupauksia. Mutta toisin kuin Kanadan suhteen, niin nämä suurin osa näistä Yhdysvaltojen pelaajista ei ole lunastanut siitä lupauksesta vielä osaakaan, toisin kuin jo NHL:ssä pelaavat kanadalaiset. Kuitenkin kun materiaalia katsoo, niin Yhdysvaltojen joukkue on todella vahva kisoihin lähdettäessä, ihan sama siitä, mitä nyt kaikki sanoo tässä. Totta kai, voit ottaa lukuun vaikka ison kaupalla, voi ottaa lukuun vaikka joukkueen yhtenäisyyden, voi ottaa lukuun pelitava, mutta materiaalista puhuttaessa Yhdysvallat olisi tähtäämässä pronssille. Hyökkäys 8+, puolustus 8,5, maalivahtipeli 9-, kokonaisuus 8,5. Ja joukkueen ykköstähtinä
hyökkääjät Dylan Larkin ja Nick Foligno, jotka NHL:stä on lähtenyt. Totta kai, kiinnostavimpiakin äijä löytyy kuin joku ihme Foligno. Tietysti Austin Matthews etunenässä siellä. Saas nähdä, mitä tulee turnauksen kolmannessa ottelussa, kun Suomi kohtaa Yhdysvallat. Niin, se kohtaaminen tapahtui jo. Mutta Matthews vastaa Laine, siitä vaan ei pystytä hiljentymään. Miksi pitäskään nyt sitten, mutta ei ainakaan ennen draftitilaisuuden päätökseen saattamista. Ja siihenhän tää kaikki tähtää. Sen lisäksi muutamia NHL-vakiokokoonpanoäjiä löytyy, Patrick Maroon ja Matt Hendricksin voimioiden vahvuudet on kuitenkin vähän eri osastoilla kuin tuossa kiekollisessa pelaamisessa, etenkin Matt Hendricksillä just siellä rikkomassa pelissä. Frank Vatrano, AHL:ssä käsittämättömät maalivääräät. AHL:stä Schroeder, sitten näitä Hinostrosaa ja muita, mutta nuo loput niin aika lailla yliopistosarjoista. Ne on ottanut sinne koko ton Michiganin yliopiston ykkösketju, joka sijoittui NCAA, eli Yhdysvaltojen yliopistosarjassa. Pisteprosentti sijoille 1, 2 ja 3, eli Connor Comper ja sitten se kolmas ajan vielä tuohon päälle Hudson Fashing, vai oliko se Motte, en nyt muista. Mutta pakistossa NHL-puolustajia löytyy myöskin 4 kappaletta vakiokokoonpanossa. Warsowski, Santin ja Skei, ei ollutkaan sitten vakiokokoonpano pelaaja siellä. Maalivahtiosastollakin Condon, niin noussut nyt sitten Montrealin ykkösmaalivahtiksi, kun nyt Price on ollut loukkaantunut, mutta sehän siitä väistyy aika nopealla tahdilla, kun se tulee takaisin, mutta loppujen lopuksi ihan, no sanotaan nyt ihan ok-tasolla ne pelasi niin kuin siis, mutta eihän sitä Condonista nyt ollut sitten ihan täysillä ykkösmaalivahdin tonttia ottamaan siellä Montrealissa, ja siihenhän se sitten oikeastaan kaatui. Siis jos maalivahtipelissä on eroa, niin paremman maalivahdin joukkoja voittaa piste. Ootteko te kuullut tämä aikaisemminkin jostain? Yliopistomaalivahti tungettu myös sinne tämmöisen jätkän kuin Thatcher Demkon kanssa. Valoisa tulevaisuus edessä luultavasti NHL:ssä, näin voisin olettaa Vancouverin prospektille. Sitä ei vielä oikein tiedä, että kuinka iso se tulee todellakin olemaan se Matthewsin vaikutus tuohon joukkueeseen, mutta alustavasti hyökkäyksen johtohahmona toimii Dylan Larkin, jolla tällä kaudella erinomaista peliä Detroitissa. Nuorimpana pelaajana Detroitin tuohon vakiokokoonpanoon noussut pelaaja vuosiin. Vuosikymmeniin oikeastaan. No, sanotaan noin 2. Mutta kyllä tosta näkyy, että mistä se oikein on tää jätkä tehty. 2 suunnan pelistä ja loistavista luisteluominaisuuksista. Neljänneksi kiinnostavin pelaaja omaan korvaan tulee olemaan Frank Vatrano. Kokoisekseen aika epätodennäköinen voimahyökkäin, mutta sitä se on, ja myöskin varustettuna huikealla vedolla. Käytännössä siis tuhonnut kiekkojen vetämisellä AHL-maalivahdit. NHL:ssäkin tulosta syntyi, mutta ei vielä Bostonin vakiokokoonpanossa. Ihan vaan sitä roolista riippuen vielä ollut. Pelaa kokoaan paljon isommin. Ja tuli joukkueeseen just tässä viime tingassa ikään kuin, koska Providence nyt sitten putosi AHL:n pudotuspeleistä. Pakistosta pitää nostaa esiin Noah Hanifin, joka oli viime draftin korkeimmalla numerolla varattu puolustaja. Ja nyt MM-kisoissa siis, luonnollisesti, koska ikähän nyt on siinä suhteessa oikeassa, että siellähän ei kartu muuta kuin kokemusta, joka on positiivista. Hanifin alustavasti johtaa Jenkkien pakiston peliä siellä oikeastaan Connor Murphyn kanssa. Ne on aika lailla samalla tasolla sitten keskenään niin varsinaisissa kisoissa tässä. Mut kun tässä nyt tulee esiteltyä näitä niin sanottuja kiinnostavia pelaajia, sitten miettii, että miksi just nämä pelaajat? Nämä on just nimenomaan niitä nuoria, joilla on sitä kehityspotentiaalia enemmän suhteessa muihin. Ja siitä, että pääsee katsomaan, että miten nämä nuoret pelaajat kehittyy, mihin ne menee. Koska kuitenkin suurimmalla osalla niin näitä maailman huippujen seuraaminen NHL:ssä, niin se on vähän vaikeampaa kuin muille. Mä ymmärrän, aika moni kattoo highlightteja, mutta entä runkosarjapelejä suorana? Kuka niin tekee? Koska niillä, jotka tekee, niin niillä täytyy olla vähän erilainen vuorokausirytmi. Niin näissä kisoissa sitä pääsee oikeasti näkemään nyt sitten. Koska mitä nuorempi oikeastaan jenkkipelaaja on, sitä enemmän tosissaan se pelaa näissä kisoissa. Nuoruudesta puheen ollen tässä jatkoa. Myös siis vähintään yksi noista yliopistopelaajista pitää nostaa esille, ja mä teen sen NCAA:n pistepörssivoittajan suhteen, joka on Kyle Connor. Tää on Winnipegin varaus. Nyt on puhuttu tässä mediassa siitä, että se on aika todennäköistä, että no okei, Laine, voidaan varaa Winnipegiin.
niin kuka tulee sitten sen kanssa samaan ketjuun tai no samassa joukkueessa pelaamaan, niin Carl Connor on aika siitä tämmönen tyypillinen esimerkki. Offensiivinen laituri, joka kuitenkin pystyy pelaamaan kahdessa peliin, mutta on vähän fyysisessä pelissä vielä raakile. Ja siltä osin tarvii vielä vähän kehitystä siellä yliopistossa vielä lisää. Tai no tiedä sitä, mihin kehitys asti vie. Kyle Connor lähtökohtaisesti kiinnostuminen näistä yliopistopelaajista. Oikeastaan vaan se pistepörssi ja sitten sen varausnumeron suhteen, joka oli siis numerolla, oliko sen 17 vai 18 Winnipegin viime draftissa. Luonnollisesti Jenkkien kiinnostavin pelaaja on kuitenkin tämmönen herra kuin Auston Matthews. Saatatte olla kuullut hänestä aikaisemmin. Ehkäpä jopa. Mutta todellakin Euroopassa pelaavaksi pelaajaksi ihan käsittämättömän kokonaisvaltainen ja yleisesti ottaen hyvä, kuten tosta näkyy. Alustavasti Matthews niin on Jussi, eikö se ollut Jussi harjoituspelissäkin kakkosentterinä, mutta tulosta tulee, se on varma, myös aikuisten tasolla, koska kokonaisvaltainen peli ja raamit on kunnossa nimenomaan. NHL-valmis pelaaja oikeastaan jo nytten. Ja se kokonaisvaltaisuus on siinä se suurin ongelma sille, että välttämättä laineesta ei sitä ykkösvarausta voisikaan edes tulla. Koska loppujen lopuksi kuitenkin kun NHL-peleistä puhutaan, niin se, että on yhdellä tai kahdella pelin osa-alueella reilusti parempi kuin toinen toisella, niin ei mene sen yli, että on hyvä pelin jokaisella osa-alueella. Matthews siis voisi sanoa vähän jotenkin samaa kuin tosta McDavidistä. Mutta Matthews saattaa palata MM-kisoihin, koska nimittäin aika nopeasti, koska ehkä se Toronto nyt ei, jos nyt Matthews menee Torontoon, niin ei ehkä myöskään viime kaudella ole vielä ihan tikissä. Tosin Aikkelilla oli tulokaskaudin, se jätti MM-kisat väliin. Välistä jättämisestä puheen ollen nyt vähän nopeutetaan tahtiin, että viimeisten 5 joukkueen suhteen tässä B-lohkossa, kun esittelyyn tulee Slovakia. Ja nyt alkaa taso jo vähän putoamaan. Slovakian materiaali on turnauksen 8. paras alustavasti. Hyökkäys 7+, puolustus 8+, maalivahtipeli 8-. Joukkueen ykköstähtinä ovat hyökkäyksessä Dano Jurko, mut sitten Revai ei ihan pääse samoihin lukemiin oikeastaan, siksi se on vähän yksipuolinen pelaaja ainakin vielä tällä hetkellä. Kokonaisuuksissa aletaan löytää jo 6:lla alkavia lukuja, koska Slovakian materiaali ei se nyt ole mikään huippuluokkaa tässä vaiheessa. Kyllähän sieltä nimiä tietysti löytyy. Tuttuja liigastakin joku Travetski Bluesista aikoinaan. Pakisto on kuitenkin loppujen lopuksi aika hyvä. Siellähän on 3 NHL-tason puolustajia, tosin Mesarosilla on ollut viime aikoina kyllä vaikeeta. On sillä ollut vaikka pitkänkäykään vaikeeta. Loukkaantumisherkkä pelaaja. Se kerran kuitenkin on laatupakki. Tuolla Edmontonissa, vaikka se nyt Edmontonissa on, niin se ei ota siltä pois sitä, että se on kuitenkin aika laatupakki. Marinsin myöskin tällä kaudella vakiokokoonpanossa Torontossa, mutta loppujen lopuksi nyt oli Toronto taas. Granakon eliittipakki Euroopan standardeilla. Samoin oikeastaan noin muutkin, Svarni, Sersen ja Mikuus. Mutta mä en sitten tiedä, onko tuosta valmennusjohdosta nyt sitten niin oikeastaan järkeä ottaa tuota Christian Jarosta tonne ihan pelillisin perustein pelkästään, niin onkohan siinä sitä ollut? Vähän kyseenalaistaisin ton, että jos Jaros niin kuin loppujen lopuksi oli materiaalissa 8. paras pakki edes, joka oli saatavilla, niin sitten on kyllä Slovakialla jotain pakkiongelmia tossa noin, mutta Branislav Konrad, aika hyvät tilastot Tšekin liigasta. Hudacek ollut kyllä hyvä jo muutaman vuoden tuolla Ruotsissa, ja Baros otettu kyllä ihan 3. maalivahdin tontille sinne. Mutta tässä kun puhutaan näistä kiinnostavista pelaajista, niin se yksi, jonka mä etenkin nostan esiin tuolta, ja mitä kannattaa seurata, jos tämä edes näkyy siellä kentällä, kun se on niin pieni loppujen lopuksi, niin on Martin Revai. Koko on se suurin este sille, että miksi tämä kaiken kaikkiaan todella lahjakas, offensiivisesti lahjakas pelaaja, niin ei sinne NHL:ään voisi pystyä murtautumaan. Tosi se on Montrealin varaus, ja Montrealilta just nimenomaan on tullut niitä pikkuäjiä sinne NHL:ään aika hyvällä tahdilla. Mikä kumma juttu se siinä on, mutta kyllä tuossa näkyy, että kuinka offensiivisesti lahjakas tämä Revai on kuitenkin. Mutta sitten, että missä myös ne puutteet näkyy, niin se on kyllä siinä myöskin näkyvillä. Revai, vähän just siitä, että ei oikein fysiikka riitä, niin ei oikein myöskään pelejä ole tullut pikku loukkaantumisten takia alle tossa, niin nyt kuitenkin näissä kisoissa ekat, ei itse asiassa, eihän nämä ole ekat, siis nämä on kai toiset aikuisten MM-kisat, jos oli pelannut jo aikaisemmin yhdet, niin ehkä se nyt oli enemmän tai vähemmän kehitysreissu.
mutta nyt se on nuoresta iästä huolimatta jo siellä offensiivisessa ykkösroolissa, varmasti ykkösylivoimassa pelintekijän paikalla, voisin näin olettaa. Niin kyllä sitä tulosta pitäisi alkaa syntymään, että Slovakia oikeasti tuosta materiaalista nähden todellakin pääsee sinne puoliväliin, koska jos puhutaan sitä pelitavaidusta ja varsinkin siitä joukkueedusta, niin se ei ehkä ole ihan samalla tasolla vielä. Slovakia ei ole ollut kauhean yhtenäinen, niin viime aikoina niin sanotusti siellä oli tätä pelaajalakkoa. Ja siellä on vähän sekava tilanne siellä maan sisällä siinä kiekko-organisoinnissa kaiken kaikkiaan. Kaikki huippupelaajat on oikeastaan jo lopettanut, en itse tällä maajoukkueessa ollut oikeastaan näkemässä tässä tämäkin joukkue, niin kyllähän sieltä kokenutta kalustoa tietysti löytyy, mutta silti Slovakia näyttää pystyvän tuottamaan kuitenkin ihan ok pelaajaa tässä ainakin jossain määrin. Sieltä löytyy Dano, sieltä löytyy Revaj. Että kyllähän tässä nyt on jotain tekeillä vähemmissä määrin kuin muilla. Ja saas nähdä, tuleeko se riittämään yhtään mihinkään. Seuraavaksi esittelyssä Saksa. Materiaalissa vain hiukan näin alustavasti Slovakiaa jäljessä. 9. parhaalla miehityksellä. Hyökkäys 8- puolustus 7,5, maalivahtiveli 7+, kokonaisuus 7,5. Näin MM-tasolle. Kun muistakaa, kun mulla oli kanadalaisi 10 siellä, niin se tarkoittaa, että se on just nimenomaan MM-tasolle suhteutettuna, että pystyy olemaan niin hyvä hyökkäyskalusto. Mutta Saksalla on oikeastaan 3 NHL-yksilöä, jotka erottuvat muista. Ne on Leon Draisaitl, Dobias Rieder ja Christian Erhoff. He johtaa tätä Saksan joukkuetta kiekollisesti. Etenkin Leon Draisaitl. Ylivoimaisesti Saksan joukkueen kiinnostavin pelaaja näihin MM-kisoihin. Ei ole eka MM-kisat sillekään, mutta nyt löytyy jo kokemusta ja nyt löytyy sitä taitoa, nyt löytyy mentaliteettia, pystyy ratkaisemaan näitä pelejä jo MM-tasolle. Varsinkin Saksan ykkösketjusta pitäisi tulla aika laadukas. Mutta se mitä sieltä takaa löytyy, niin se ei ole kyllä mitään kauhean optimaalista tasoa. Voisi myöskin puhua siitä valmentajasta, että Marko Sturm ei ole oikein meritoitunut vielä valmentajana, kyllähän te nimen tiedätte. NHL:ssä merittejä kuitenkin löytyy tietysti, mutta tuleekohan tässä nyt semmonen, että olikohan hyppy suoraan Saksan maajoukkueen tontille vielä vähän liian kova, vai tekeekö se jotkut ihme Patrick Roat tosta tulokaskaudelta ja saa jotain ihmeitä aikaiseksi ja ehkä jopa puolivälierä paikan Saksalle, saas nähdä. Mutta se mitä sieltä takaa löytyy, niin se nyt ei ole oikein mitään optimaalista. Marcel Kotsi on kyllä parhaat vuotensa nähty, mutta silti pystyy olemaan se tärkeä alivoimapelaaja Saksalle. Sen lisäksi Reimer, Saksan pistepörssin voitto. Pitäisi löytyä offensiivista taitoa, mutta mitä siellä offensiivista taidon lisäksi, enpä oikein tiedäkään. Lisäksi löytyy näitä vierastyöläisiä nyt sitten, joita on tänne hankittu. Niin kuin Brooks Maciek ja Daryl Boyle pakistossa. Näihinkin sitten näköjään joutuu Saksa turvautumaan MM-tasollakin ihan. Dominik Kahuninilla on samat esteet NHL:ään kuin esim. Just Revailla, mutta kehityskäyrä näyttää ihan hyvää lukemaa tällä hetkellä. Nuebels kävi kokeilemassa jo Filin Farmissa, tuli takaisin ja esitti vähän parempia otteita ja kehityksen elkeitä myöskin tuolla Saksan liigassa. Sen sijaan jonkun Schütze ja Kingin, niin urat on kyllä nyt vähän kääntynyt jotenkin kummalliseen asentoon. Niillä on ollut vähän vaikeampaa tässä. Ja puolustuksessa, niin sielläkin on aika semmoista tasavahvaa osastoa. Voin varoittaa tuosta Dennis Royalista, joka on siis ihan käsittämätön jyrä. Niin toivottavasti mikään Pulkkinen tai Aho ei osu sen tielle, koska sit saattaa olla kisat pelattu. Se on kyllä vitsi mikä jyrää se on. Mutta maalivahtiosastolla Niederberger on myöskin yksi näistä nuorista. Ja osoittanut tällä kaudella semmoista, että voisiko siitä olla jopa ykkösmaalivahdiksi siellä. Alustavasti kuitenkin aika tasasta tuo Saksan maalivahtiosasto siellä. Ja tässä kun otetaan tää Leon Draisaitl huomioon, niin just nimenomaan, totta kai Edmontonissa, peliaikaa löytyy hyvien muiden offensiivisten jätkien kanssa. Niin kyllä sitä tulosta nyt syntyi, mutta kehitysaskeleet tuosta viime kaudestakin, niin ne on kyllä ollut aika huikeita. Ja Draisaitlin niin kehittyvyys on siellä eliitissä. Ja tästä jatkokin on luvassa kyllä ihan varmasti. Ja onko ottanut jo lisää kehitysasteita, kun mennään MM-kisoihin? Koska just tää kausi oli jo offensiivisesti aika huima suhteessa edelliseen ja suhteessa ikään. Ja suhteessa jopa pelattuja otteluiden määrä. Kyllähän Draisaitl vähän hyyty tuossa kauden edetessä, se nyt oli kuitenkin pakko sanoa. Mutta se nyt on nuorille pelaajille ihan tavallista. Nyt on kuitenkin tullut vähän taukoa peleistä.
ja MM-kisoihin taas matka vie. Saksan ylivoimaisesti näin alustavasti vaarallisin pelaaja. Näin vaarallisuudesta puheen ollen otetaan kuitenkin nyt pykälä vähän taaksepäin, koska mennään Valko-Venäjään. Alustavasti vastaturnauksen 12 paras materiaali. Hyökkäys 7+ on kuitenkin paras osa-alue. Puolustus vaan 6, maalivahtipeli 6,5, kokonaisuus 6,5. Jotenka, joo, mitäs tästä lähtee? Hyökkäyksen johtohahmot on tuttuja viime vuosilta. Kostitsinit ja Kaljutsin. Eipä siinä muuta. Vierastyöläisiä on kuitenkin hankittu sinne vahvistamaan tätä osastoa. Jeff Blatt oli mukana jo 2014, ja nyt mukaan tulee uusi vierastyöläinen Charles Lindley. Ja uutena vierastyöläisenä, niin se on oikeastaan kiinnostavin pelaaja tässä Valko-Venäjän joukkueessa. Mutta se on joku Lindley, niin kuvastaa siitä, että ei tää kauhean kiinnostava loppujen lopuksi tää Valko-Venäjän tiimi ole. Loput on KHL-jyriä. Tai siis on semmosia, jotka siellä KHL nyt on, koska missäs muualla ne olisi, mutta ei ne kuitenkaan niin hyvin sitten loppujen lopuksi tietystikään pärjää siellä KHL:ssä. Ei ne mitään tähtipelaajaa siellä ole. Ja kyllähän tuosta näkyy, että se kutoselle taas mennään, vaikka on KHL-pelaaja kyseessä. Ainakin osa niistä. Pakistossa Dmitri Korobov. Siltä löytyy jopa NHL-kokemusta Tampassa. Ja Korobov johtaa tota pakistoa sen koolla, sen fyysisyydellä. Nämä on nämä Valko-Venäjän pakit, kaikki jotain ihmejyriä siellä. Siellä jopa toi Jevenko. Eikö toi ole turnauksen pisin pelaaja jopa? Korobov ei ole niin pitkä, mutta painoa siltä löytyy kyllä senkin edestä. Mutta miten muuten tuota pakistoa kattoo, niin musta tuntuu, että sielläkin on otettu vähän näitä nuorten pelaajien riskejä sinne pakistoon. Ustinenko, Kenkel, Dyukov, jos ne on oikeasti niin hyviä, niin ihmettelee ne. Maalilla on myös taas se tuttu vierastyöläinen Kevin Lalande. Tosin tää kausi oli kyllä vähän takapakkia edellisistä, samoin Kovalille. Olisikohan siitä Milkhakovista jopa ykkösmaalivahdin paikalle tällä hetkellä Valko-Venäjän maajoukkueessa, koska tässä nyt on vähän kehityskäyrät näillä muilla Valko-Venäjän maalivahdilla ollut vähän sitä sun tätä ja Meesinkin lopettanut jo tossa, niin mitäköhän tästäkin sitten tulee? En mä kyllä oikein valo saa turnausta oikein ennustaa tälle Valko-Venäjälle. Kyllähän se maalia pystyy tekemään noitten Kostitsineen ja kumppaneiden kanssa, mutta mihin se sitten jääkää? Mutta tää Charles Lindley, niin se oli AHL-jyrä, joka tuli lopulta KHL ja nyt tälle kaudelle sai sitten Minskissä pelattuaan sitten Valko-Venäjän kansalaisuuden ja päätti lähteä, että mikäs tässä olisi reilu 30-vuotiaana eka MM-kisat, jihuu. Lindley, se pelasi siellä Quebecin liigassa ja se on vähän enemmän tai vähemmän kanadaranskalainen tässä suhteessa, niin kyllä silloin ne samat heikkoudet kuin tyypillisesti siellä muillakin pelanneilla. Vaikka koko löytyy, niin missä se taklausvoima, missä se fyysisyys, Ja muutenkin aika yksipuolinen pelaaja. Viime kaudella, kun oli vielä ihan terveenä, niin pystyi tekemään hulluja tehoja KHL. Tää kausi oli sitten vähän taas mahalaskua siitä, mutta olihan se vähän vammojakin kai, ymmärtääkseni. Myöskin tällä seuraavalla joukkueella niin oli vähän vammahuolia, varsinkin ykkössentterin suhteen, jota ei sinne kisoihin saatu, vaikka se on yksi Euroopan laadukkaimmista pelintekijöistä, eli Stefan da Costa, ranskalainen terveenä ollessaan Zetskan ykkössentteri. Mutta nyt kävi näin, ja Ranska tulee lähtemään kisoihin ilman tätä vahvistusta. Toinen vahvistus, Antoine Roussel, pelaa tietysti Dallasin kanssa vyhä NHL:n pudotuspelejä. Alustavasti Ranskan joukkueen materiaalissa on turnauksen toiseksi huonoin, siellä 15. Hyökkäys 6, puolustus 5+, maalivahtipeli 7+, se nyt sentään on jotain tietysti hyötin takia oikeastaan. Vielä se vanha jaksaa, Ja kokonaisuus 6+. Mutta tässä tulee nyt se, että mikä Ranskaa oikeastaan estää putoamasta, niin se, että sillä on ensi vuonna kotikisat Pariisissa, jaettuna tietysti Saksan kanssa ja Kölnin kanssa. Niin eihän tässä Ranskalla ole mitään painetta, ne voi tehdä samat kuin Saksa 2009, että oi voi, nonni, oltiipas huonoja, mutta eipäs pudottukaan ja heti seuraavissa kisoissa välieri. No niinhän tässäkin voi käydä taas. Mutta, eli Ranskalla ei mitään paineita tässä. Pelaajamateriaali, niin mitäs sillä, mennään pelaamaan vaan kai sitten. NHL-vahvistus saatiin kuitenkin Belamarin kanssa. Filissä jo toinen kausi putkeen vakio kokoonpanossa. Sen lisäksi SM-liigastakin tuttuja Bertrand Fleury ja sitten Stefan da Costan broidi Teddy. Myöskin siellä pakistossa yllättävän hyvän SM-liigakauden pelannut Juhan Ovity, joka palkittiin jopa Pekka Rautakallion palkinnolla. En mä nyt tiedä, olisiko se sille mennyt. Se on vähän, mä en oikein tiedä, mitkä ihmeet on nuo SM-liigan valintakriteerit tuolle parhaalle pakille. Onko ne mennyt siihen NHL-suhteen, että samalla perusteella kuin Erik Karlsson valittiin vuonna 2012, niin
nyt sitten Ovituu valittiin samalla perusteella, koska ei se nyt ole niin kokonaisvaltainen pakki niin kuin oman pään pelaamisen suhteen kuin muilla, mutta onhan se toki hyvä. Mutta kyllä se kuvastaa jotain, että joku Juha Leimu sijoittuu siinä äänestyksessä kakkoseksi, että mikäs tässä nyt systeemissä on oikein vialla? No kyllähän se on oma, se on niinku, en mä tiedä, onko se hyvä, jos puolustaja on niinku parempi hyökkäyspäässä kuin mitä se on omassa päässä. Siis niinku siis tietysti riippuu siitä, kuin hyvä se on, mutta antaa nyt olla tässä. Toi muu hanskamateriaali, niin varmaan Laurent Meunier varmaan taas kapteenina. Berton on yksi turnauksen pienimmistä pelaajista taas vaihteeksi. Timbo Loon, no se olisi kyllä, mä niin tykkäisin, että se jätkä pystyisi kehittyä jopa NHL-tasolle, kun se on niin kokenut kovia ja tälleen. Death Rothiers on taas mukana kisoissa, vaikka se on kyllä jo vanha jätkä. Ei se ole missään muualla oikein siellä Ranskan ulkopuolella niin kuin ollutkaan. Traelle veljekset, niin ne on kyllä jo parhaat vuotensa nähnyt, voisi näin sanoa. Tosin Sasha oli vielä viime kaudella hyvässä vireessä. Jorik on kyllä jo vanha. En noista muista Ranskan pelaajista oikein voisi sanoa. Ne on ottanut tuonne noita nuoriakin pelaajia tai peräät ja sitten noin muut jätkät siellä, mutta pakistossa Juhan Ovityö on niinku ihan ylivoimainen ja johtaa sitä kiekullista peliä sieltä ihan täysin, kun en osta muistaa mihinkään siellä. Ja Huetti tietysti pitää taas seistä päällään siellä, koska eihän noista Ranskan kisoista nyt muuten tule mitään. Jos pitäisi katsoa tätä IFK:n pakistoa tässä tälle kaudelle, niin onhan tällä Järvinen, koska puolustuspeli niin vähän parempi ollut tässä, mutta Ovityö nyt tässä sitten. Jalkaa löytyy. Kiekollista taitoa löytyy, mutta kaikesta huolimatta Ranskan ylivoimaisesti paras puolustaja, mitä sillä on niinku olisi ikinä käytettävissäänkään. Kyllähän mä tälle toivon onnistumisia myös sitten MM-kisoissakin, eipä siinä. Mutta tää viimeinen B-lohkon joukkue, niin vaikka miten sille toivois onnistumisia ja miten vois vaikka mitä pomppia, niin tuskin tulee edes pääsee lähelle yhtään voittoa. Ihan vaan, niin, siis niinku Ranskalle tietysti, että eihän niillä ole mitään paineita, mutta mitäs tää joukkue oikein pystyy saamaan aikaiseksi? Unkari. Kattokaa noita sijoituksia. Hyökkäys 5, puolustus 5-. Maalivahtipeli 6-. Joka osa-alue turnauksen heikoin joukkue. Toivottavasti tästä ei tule rumaa. Ainakaan jotain Kanadaa vastaan, koska siinä on aika vaara sille. Siinä on hyvin suuri vaara. Kun katsoo tuota pelaajamateriaalia. Siis 6-8 paras. Tuossakin oli kyllä loukkaantumisella, tai en tiedä oliko se kieltäytyminen ikään kuin, mutta tietysti maan offensiivisesti lahjakkain pelaaja Janos Haari ei nähdä häntä kisoissa. Olisi ollut kokonaisuus yli 70 kyllä. Mutta ei tänne oikein jäänyt sitten taas. AHL-kokemusta siellä Naagilla. Sitten myös tuolla Kogerilla, Janos Vaassilla, näin etunenässä. SM-liigasta tuttu Frank Banham, vierastyöläinen. On tuolla myös noita muita vierastyöläisiä, niin kuin Andrew Sarauer. Ja toi Jesse Dudas on vähän niin kuin puoliksi vierastyöläinen. Onhan siellä myös Jokereista ja muustakin Mestiksestä tuttu Zoltan Heteny. István Sofron oli vielä viime kaudella aika, ja sitä edellisellä vielä aika laatutekijä Saksan D-liigassa, mutta nyt on vähän ura mennyt taas alaspäin. Mutta kyllä toi kaiken kaikkiaan aika heikolta näyttää. Alustavasti kiinnostavin pelaaja mun mielestä on SM-liigassa tällä kaudella ollut Balázs Zsebök. Ja Kalpa-fanit kyllä tietää, että mistä äijästä on kyse, miksei myöskin Kärppä-fanit tässä. Ja tietysti myös Hokki sitten viime kaudella Mestiksessä ollut. Kyllä se jotain kuvastaa maan jääkiekkoilun tasosta se, että tällä viime kaudella 14 pistettä SM-liigassa tehnyt pelaaja on yksi oman maansa kärkipelaajista hyökkäyspäässä, niin kuin kahden kärkiketjun jätkiä siellä. Kehittyvyysaste näyttää aika hyvältä, mutta ei se vielä millään edes SM-liigassa ole millään eliittitasollakaan. Kapteenina toimii Marton Vas, joka on Janos Vasin veli, luonnollisesti. Ei nyt oikeastaan luonnollisesti tuolla esimerkiksi noin Gergő Nagy ja Christian Nagy, niin ne ei ole kyllä veljeksi. Mutta oletko se B-lohko nyt tässä? Olipa kyllä brutaali tuo loppu varsinkin. Mutta sit siirrytään vähän toisessa käsityksessä brutaalimpaan, koska aloitetaanpa A-lohko. Ja sieltä nää kolme kärkijoukkuetta. Ja ensimmäisenä isäntämaa Venäjä. Joukkuearviot, hyökkäys 9, voi parantua vielä jos Washington putoo. Puolustus 9-, maalivahtipeli 9,5, toiseksi paras materiaali Kanadan jälkeen näihin kisoihin lähdettäessä.
ei se sitä ykköseksi kyllä nousekaan, vaikka Kutsessov ja Ovechkin tulisi sieltä Washingtonista. Tai sitten päinvastoin voisi myös Malkin tulla, jos Pittsburgh hävii nyt 4-3 putkea, niin joo. Toi hyökkäyskalusto. 92 Datsuk. Vuoden tulokas Panarin. KHL:n kärkijätkä. Frodolomen pelikuntahan nyt oli siis mysteeri, ei varmaan pelaa ainakaan ihan alussa. Mutta jatkuen aina, että siis näitä KHL:n kärkinimiä niin riittää sen vertaa, että sieltä löytyy sen kolmen, melkein neljänkin ketjun täydeltä laatuhyökkääjiä. Puolustuksessa Voinovin ura on tällä hetkellä kyllä erittäin rikkonaisessa asemassa, mutta sen skillin pitäisi olla siellä tallella, että ei sen pelillisiä ansioita voi ottaa pois vieläkään siitä. Jemelin Marchenko, myöskin vakiokokoonpano NHL-pelaaja. Ja just vastikään Toronton kanssa NHL-sopimuksen tehnyt Zaitsev on kiekollisessa pelissä vahva myös siellä Voinovin kanssa. Myöskin KHL-ykköspakkeja Denisov, Chudinov, Antipin sekä varmaan kisoissa aikamoisen jyrän roolissa nähtävä Bereglazov. Alustavasti Bobrovskilla heikko kausi alla, mutta silti maalivahtiosasto on alustavasti kisojen paras. Sorokinin statsit KHL:stä on ihan käsittämättömän naurettavat. Ja Sestriorkin on otettu varmaan kisoihin oikeastaan vaan kehittymään nyt sitten. Ihan selkeäksi kolmas maalivahdiksi. Tällä hetkellä, jos Ovechkinia ei kisoihin saada, niin alustavasti turnauksen suurin yksittäinen supertähti on Pavel Datsyuk iästä, tilastoista huolimatta. Taito on siellä tallella yhä. Ja se tulee mitä paremmin just näkyviin jossain MM-kisoissa, koska vastukset kovenee sitten vasta päätyy mentäessä. Siinä vaiheessa Datsyukin kokemus on ennennäkemättömän tärkeää. Niin kokonaisvaltainen pelaaja kuitenkin tässä iässä huolimatta tulisi olemaan, jos se KHL oikeasti lähtee ensi kaudelle, niin tuskin tulee kehitysaste olemaan niin radikaalisti laskevaa tästä, että se tulee olemaan varmaan KHL:ssäkin MVP, jos se sinne ensi kaudella jatkaa. Sen sijaan tämä herra tulee varmaan villitsemään kotiyleisen ennemminkin taitotasoisilla suorituksilla, ennemmin kuin Datsyukin puolustuspään ihmetteoilla. Nimittäin Artemi Panarin, sen siis ihan sama, varmaan tuli Keinin ansiosta vähän enemmän niitä pisteitä laariin kuin mitä olisi pitänyt, mutta loppujen lopuksi taitotasoa ei voi kyseenalaistaa. Eikä oikeastaan millään näillä venäläisillä. Toisella sitä tietysti sitä taitoa vähän enemmän kuin muilla. Yksi niistä alustavasti, kun Radulov ei pelaa, niin KHL laadukkain hyökkää ja ketä tonne MM-kisoihin kutsuttiin, Sergei Mozjakin. Ja vasta viime vuonna ensimmäiset onnistuneet, oikeasti onnistuneet arvoturnaukset Venäjän paidassa. Ja nyt voi sitä jatkoa tulla. Se taitotaso nyt se tiedetään, että näköjään Snarok pystyy myös suodattamaan se MM-kisatasolle kelpoisaksi. Että ihan vaan siellä KHL:n seuraajoukkuetasolla sitä ei enää vaan rajoiteta. Varsinkin tossa, jos todellakin vielä nuo Pittsburgh ja Washington jatkavat taistelua esimerkiksi 7-peliin asti, niin sitä ennen Mozjakin on tärkeä palanen siellä Venäjän kokoonpanossa. Siitä voi tulla sitten tietysti, jos tulee Ovechkin, jos tulee Kuznetsov, Malkinkin vaan. Mozjakin saattaa pudota takas sinne kolmosketjuun, missä se ei ole oikein omimmillaan. Mutta todellakin Toronton kanssa sopimuksen tehnyt Zaitsev on varmaan omimmillaan näissä kisoissa. Viimeiset kisat Euroopassa varmaan, no, saattaa se olla jo World Cupissa mukana. Silloin se kannattaakin olla jo, se on Toronto pelaaja siinä vaiheessa. Mutta Zaitsev kiekollisen pelin aika tämmönen varma laatu pelaaja siellä Venäjällä nyt sitten. Koska Voinovin taso voi ailahdella vielä aika pahasti, koska sen kuntotaso ei ole oikein ihan optimaalisella tasolla, mutta Zaitsevin nähtävästi on. Mut sit sen sijaan, jos puhuttiin sen Kanadan Talbotin kohdalla paineista, niin tässä on se paineiden ultimaalinen multihuipentuma. Bobrovskin niskaan, koska hän on alustava ykkösmaalivahti, niin voi tulla kaatumaan kaikki mahdollinen räkä, mitä sieltä voi mahdollisesti syntyä, jos Venäjä ei menesty. Puhumattakaan siitä, että mikä on kakkosmaalivahti Ilja Sorokinin paineensietokyky. Sitä 20. maalivahdista. Bobrovski tietysti NHL ykkösmaalivahdissa aika nuori suhteellisesti, mutta mikä sillä Sorokinilla on? Koska nyt vaaditaan hermoja, eikä Bobrovski ole aikaisemminkaan esittänyt mitään maagisia otteita, varsinkaan niissä ratkaisupeleissä Venäjälle. Vaan siellä on vähän pomppinut, siellä on vähän mennyt sieltä sun täältä sisään.
Ja siitä kun tullaan siihen, niin nyt pitäisi olla se paikka, koska jos maailman mestaruudesta pitäisi alkaa taistelemaan, niin Kanada tulee sieltä vastaan hyvin todennäköisesti. Ja mitä Bobrovski pystyy siinä vaiheessa tekemään niitä Kanadan vetäjiä vastaan? Niinpä. Näin ennustuksissa A-lohkon kakkoseksi olisi tulossa Ruotsi, jonka materiaali on hyökkäys 8+, puolustus 8,5, maalivahtiveli 9-, alustavasti neljänneksi paras miehitys siellä. Elikkä kokonaisuudessaan parempi kuin Suomellakin. Mikäs siinä ollessa? Onhan tuossa puolustus ja maalivahtiveli reilusti parempia kuin mitä Suomella alustavasti. Hyökkäys nyt ei niinkään, mutta eihän hyökkäämällä nyt mestaruuksia ratkota. Ruotsin hyökkäyksessä on kuitenkin niitä laadukkaita NHL-pelaajia ja myöskin KHL-pelaajia siinä suhteessa. Nyqvist, Backlund, Wennberg ja Linus Ullmark KHL:stä siellä. Jatkuen sinne aina näihin hyvin kahden suunnan pelaajia Erikssoniin, Ritolaan. Ja sitten vielä kummallisesti Robert Rosen. Onko oppinut puolustamaan? Mä en edes tiennytkään. Oho, valitti jopa MM-miehitykseen. Kappas vaan. Puolustuksessa ylivoimaisena johtohamona Adam Larsson, joka tulee olemaan varmaan tämän turnauksen paras alivoimapelaaja. Eipä siinä oikein mitään. Kaksi eri Gustafssonia, toinen siis pelaa KHL:ssä, vai oliko se? Kai se KHL:ssä oli. Ja toinen Chicagossa. Ja toinen, eli tuo Chicagossa pelaava, onkin noussut aika yllättäen sieltä ihan jonkun Chicagon vakiokokoonpanon miehitykseen. Mut loppujen lopuksi hän tiedetään, että Chicagolla oli vain 3 hyvää pakkia, eli ei se Gustafsson tässä vaiheessa vielä oikein mitään lupaile. Siksi just onkin ihmeellistä, että Pokka ei saanut peliaikaa aivan näin. Mutta ei se Gustafsson, siitä on mielenkiintoista nähdä, että onko se oikeasti sitten niinku kehittynyt siihen pisteeseen, että se pystyisi olla jonkun hallitsevan Stanley Cup-mestarin pakistossa. Koska se Chicago-pakisto on todellakin niin ristiriitainen suhteessa siis mihinkään muuhun olemassa olevaan siihen, että ne pystyy oikeasti, no, eipä pysty enää sen Luisia vastaan, mutta ainakin ennen sitä pystyy pyörittämään peliä 3 pakilla käytännössä. Mutta mikä tää Gustafsson sitten oikeesti on? Mitä se tulee tuomaan MM-tasolle? Sen lisäksi on hyvin onnistunut tällä kaudella SHL:ssä Niklas Burström sekä muita ihan jees-jätkiä. Jakob Markström, sillä olisi nyt paikka olla ensimmäistä kertaa selkeä ykkösmaalivahti Ruotsille MM-kisoissa. Fasti varmaan jää kakkosen rooliin tällä kertaa. Pelituntuma ei nyt ainakaan ole mikään ihminen, no ei se nyt ainakaan millään Bäckströmilläkään, mutta Fastilla nyt voisi sanoa, että en mä tiedä, onko sillä niin hyvää kokemusta sen ylläpitämisestä. Ja Lassinantti sinne on otettu varmaan 3. maalivahdin tontille. Nyqvist ei kiinnosta mua niin paljon. Se on vaan nopea, se tiedetään, se on sniperi, se on ihan hullu sniperi. Kyllähän me tiedettiin se jo. Mutta sitä me ei tiedetä oikeastaan niin hyvin, että mikä on Mikael Backlundin kehitysaste tällä hetkellä. Ikää löytyy 26-27. Alunperin ykköskierroksen varaus. Ja tällä kertaa uran tehokkain NHL-kausi jo alla. Ruotsin alustava ykkössentteri, voisi näin sanoa. Offensiivisia ansioita löytyy. Mihin asti ne kantaa MM-kisoissa? En sitten siitä tiedä, että mille Wennberg tulee sijoittumaan Ruotsin hierarkiassa joukkojen sisällä, mutta alustavasti vähän enemmän kahden suunnan peliä odotettavissa kuin Backlundilta. Ja siinä Wennberg onkin hyvä. Oli kyllä hyvä varaus varmaankin tuolta kekäläiseltä, koska tässä nyt tulee nousemaan. On jo nyt hyvällä tasolla NHL:ssä, ikää ei löydy kuin 21, ja on käytännössä niin kuin samalla tasolla jonkun Backlundin kanssa. Tosin varausnumero on 10 numeroa pienempi, kuin ykköskierroksesta puhutaan, niin sehän oikeastaan voisi kasvaa se varausvuoron merkitys jopa logaritmisesti. Okei, nyt menee yli. Adam Larssonilla oli ihan sama mitä pisteet sanoo. Joku 18 pisnaa NHL. Sehän se Larsson ei se osaa mitään, se on ihan puukäsi. No, joo, mutta Larssonin ansiot eipä olekaan ihan siellä offensiivisessa päässä nyt niin huomioitavia. Vaan se, että on ollut tällä kaudella New Jerseyn tärkein pakki. Ja sen lisäksi koko liigankin tasolla aivan häikäisevä niin kuin ihan shutdown puolustuspelaamisessa. Sillä, että kuinka paljon se niin kuin oikeasti just nimenomaan on pelkkää puolustamista se sen peli, niin siinä on kyllä ihan olennaisesti niin kuin prototyyppinen shutdown-puolustaja. Ja saa nähdä, miten kehityskäyrä oikein kulkee tässä. Nelosvaraus, niin kyllä se kertoo siitä, että potentiaalia on. Jos Suomi asettuu Ruotsiin vastaan, niin Adam Larsson on se, joka blokkaa sen viimeisen laukauksen. Mut sitten se Gustafsson, joka yllättäen nousi Chicagon vakiokokoonpanoon jo tässä tällä kaudella. Tosin pelejä kertoi kyllä tietysti AHL:ssä kiinni, mutta voisi sanoa, että Gustafssonilta voisi olettaa, siis mä en oikeastaan tiedä, että yhtään mitä odottaa tältä Gustafssonilta. MM-kisoissa, mikä se rooli on edes, mihin tulee päätymään?
arvoituksellisuusleimaa nyt tällä hetkellä tätä jätkää mun päässä. Sama juttu oikeastaan koskee Markströmiä. Sillä on ollut MM-kisoissa aikaisemminkin aika hyviä tilastoja itse asiassa. 2013 maailman mestari. Markström kyllä vain. Mutta silloin Enroth oli vielä niin sanottu lievä ykkösmaalivahti, koska se pelasi finaalissa. Markström on myös semmoisen Koskisen kaltainen maalivahti, ainakin koonsa puolesta, koska sitä todellakin löytyy. Sen lisäksi Markströmillä ja Koskisella on käsittämättömästi täsmälleen samat varausnumerot, 31 keskenään. Miettikääpä sitäkin todennäköisyyttä siihen päälle. Mutta Markströmille tää oli eka kausi, kun se sai oikeasti kunnolla jo peliaikaa NHL:ssä. Koska Vancouverin maalivahtitilanne oli mitä oli. Siellä oli Ryan Miller, sitten oli Markström ja sitten ei oikein ollut mitään enää siihen päälle. Jotenka selkeän NHL-statuksen omaavan maalivahdin Ruotsi sai, toisin kuin Suomi. Koska jos sekä Rämö että Hiller olisi ollut terveitä, niin olisiko se Backstrom ollut varmaan Kälkärin nelosmaalivahti siinä vaiheessa sitten kuitenkin. Mutta sitten tullaan tähän viimeiseen joukkueeseen, jolla alustavasti on se jo valmiiksi varattu puolivälieräpaikka, koska tasoerot on niin huimia MM-kisoissa vaan jostain syystä. Niin Tsekki, joka itsessään on kyllä yllättävän haljun joukkueen kasannut. Siis jopa epäkiinnostavan. Tosta tekee kyllä vaikeeta kasata 5 semmoista kiinnostavaa nimeä, jota mä menin tolleen tosi stereotyyppisesti ottaa 5 tommoista hyökkääjää, jota melkein kaikilla on jotain NHL-kokemusta ja jotain vanhoja partoja, mutta on siellä se Kubalik todellakin poikkeuksena, voisi sitä katsoa vähän tarkemmin. Alustavasti Tsekin miehitys on 6. paras turnaus, eli Suomellakin on jopa parempi. Wuhuu! Hyökkäys 8+, puolustus 7.5, maalivahtipeli 8+, eli kokonaisuus 8. Eli se on ihan hyvä joukkue MM-tasolla. Se on ihan ok joukkue. Se on hyvä joukkue. Mutta parempiakin on viime vuosina nähty. Voisi puhua jopa viime vuoden kotikisoista sen suhteen. Mitäs täältä oikein löytyy? Sieltä on NHL saatu joku Tomáš Plekanec. Sitten sieltä on NHL saatu nuori äijä David Pastrnak, joka on kyllä mielenkiintoinen. Sitten on saatu ylivoimainen Tsekin liigaa tällä kaudella ihan mielinmäärin dominoin Roman Červenka. Sitten on saatu tämä KHL:ssä Magnitogorskin ykkösketjujätkä Jan Kovács. Sitten on saatu erittäin vaikean NHL-kauden pelannut Jiří Sekáč. Ja sitten on saatu muita suomalaisille tuttuja jätkiä niinku Kaspar, Koukal, Repik, Birner. Itse täällä on kyllä entisiä liigapelaajia ihan hulluna. Ja sitten tietysti Jokerin KHL-pelaaja niinku Koukal. Samorskikin tuttu plussista. Pakistossa siellä on Jordan, joka ei sekään ole ihan selkeä NHL niinku vakiokokoopano pakki, jotenka myöskin Tsekin pakisto on aika heikko. Et jos tässä on puhuttu Suomen pakistosta, niin kyllä Tsekin pakisto, niin se on kyllä jo astetta numero 2 suhteessa Suomeen se heikkoudessa. Maalissa Dominik Furš, erinomainen kausi. Samoin Makovski ja Frankos ei ihan samaan pystynyt vielä KHL:ssä niinku tulemaan ihan ykkösmaalivahdin tasolle KHL:ssä, vaikka se sitä edellisellä kaudella olikin dominoinut mielin väärin. Tsekin liigaa. Mutta tässä voi hypätä suoraan noihin pelaajiin kiinni, koska todellakin tämähän on yllättävän halju tämä joukkue. Oikein yhtä halju kuin tuo Tsekin lippu tuolla taustalla oikein näkyy oleva. Joukkue ykkössentteri voisi käydä läpi ensimmäisenä. Tomáš Plekanec, varma jätkä. Tulee sinne vaan, jaksaa tulla MM-kisoihin, ties missä ne oikein pelataan yli 30-vuotiaana jo. Tämmönen jätkä. Kyllä te tiedätte Plekanecin. Se on niin monet MM-kisat ollut jo mukana. Sen sijaan Pastrnakille niitä MM-kisoja on vasta edessä päin. Nähtiin jo nuorten MM-kisoissa. Silloin oikeastaan niin oli vähän ketjukavereilla ajatukset vähän jäljessä Pastrnakkiin, koska Pastrnak kuitenkin on NHL-vakiokokoopano pelaaja, vaikka vaikeita oli alkukaudessa loukkaantumiset, sitten AHL ja sitten sieltä nousu lopulta sitten kauden edetessä näin ollen. Taitonsa se on kuitenkin ihan huikea ja kuuluu näihin samanlaisiin nuoriin dynamoihin kuin mitä Suomellakin on ja mitä muillakin mailla on aika paljon. Tää on se Tsekin Dynamo. Jossain Piraatti Hommuuttovissa dominoinut Roman Červenkaan kyllä sitä luokkaa, että sekin voisi aika lailla dominoida. On sillä niitä hyviä MM-kisoja nähty, missä se on saanut aika paljon pisteitä kasaan. NHL-kokemustakin löytyi Calgarysta, mutta loppujen lopuksi on vähän omimmillaan Euroopassa, ja etenkin just siellä Tsekin liigassa. Tsekin liigan tason tuntien, niin eipä ihme, että Červenka pääsi siellä dominoimaan. Ei se mikään huonoa, mutta ei se mitään ihme SM-liigan tasostakaan kyllä ole. Jiří Sekáč on tähän mennessä kaupattu jo aika monen joukkueen välillä, vaikka on vasta 2 kautta NHL:ssä pelannut. Edellisellä 21%, nyt oikeastaan paljon vähemmän jo. Kyllä tää jätkä etsii rooliaa. Olisiko se KHL sittenkin parempi vaihtoehto? Tosin nuori on, kehityspotentiaali löytyy vielä, nyt se pitäisi löytää sieltä, koska tää kausi oli kyllä toisen kauden kirous, voisi sanoa.
Ja MM-kisoihin oikeastaan hyvin rikkonaisen kauden jälkeen lähtee hakemaan jotain, jonkunlaista eheytystä tälle kaudelle. Mutta jos oikeasti lähdetään siitä, että mikä nyt mun mielestä on tää Tsekin joukkueen niinku yksistään kiinnostavin pelaaja, niin se on tällä kaudella peräti 25 maalia Tsekin liigassa iskenyt parikymppinen Dominik Kubalik. Niin, mitä sit Pastrnakista? Mä olin nähnyt sen jo nuorten MM-kisossa, kun mä olin kattoo niinku Tsekin matsia livenä. Mutta Kubalik, niin 7. kierroksen varaus vasta, vaikka raamit on kyllä aika hyvät ja laukaus on olennainen osa herran peliä. Ja saas nähdä, oisko jopa Tsekin sisäisen maalipörssin voittoon. Riippuu siitä roolista, mutta Kubalik on kyllä sen verran offensiivinen jätkä, niin kyllä sitä luulisi löytymän paikan kahdesta kärkiketjusta kisoihin. Vaikka tiedä sitä, miten paljon sitä luottoa lopulta annetaan. Otetaanko vaan ylivoimaspesiaalista, otetaanko, mitä se oikein tekee siellä kisossa, jos ei oikein saa kahteen kärkiketjuun pääsyä. Mitäs kummaa. Mutta tässä tullaan siihen, että Tsekki on jotenkin niin arveluttava joukkue. Nyt tälläkin hetkellä se näyttää niin vaarattomalta, että se varmaan voittaa maailmanmestaruuden, kun se näyttää niin vaarattomalta jostain kumman syystä, mutta niin se vaan jotenkin on tässä mennyt oikeastaan. Oliko 2010 Tsekillä hullu jengi? No ei, mutta voitti kuitenkin. Oliko viime vuonna Tsekillä hullu jengi? No oli, no ei päässyt mihinkään, no okei, pääsi välieriin, mutta ei sitä edemmäs. Okei, mutta seuraavaa tästä, Sveitsi ja viimeiset 5 joukkuetta, ja käydään Sveitsi vähän nopeammin kuin tästä nämä muut, ja taso huomaa, että se laskee taas sieltä. Sveitsillä on turnauksen 7. paras miehitys kasassa, eli alustavasti pitäisi puolivälerä vaikka niinku lohketa sen lohkon 4. joukkueena. Kyllä sieltä pitäisi tulla. On sieltä Sveitsin liigasta nyt sen verran laadukkaita pelaajia, kun vaan yhteishengen saisi kasaan, niin kyllä se pitäisi olla aika jopa itsestäänselvyys saada se puolivälierin paikka sieltä. Mutta kun jostain syystä sitä nyt ei ole tässä viime aikoina oikein tapahtunut sitten 2013, kun oli se hopea, sehän oli kuitenkin hullu. Mutta kuten vuonna 2013, niin Sveitsi saa ykköshyökkääjäkseen Nino Niederreiterin, jolla on loistava kausi takana NHL:ssä, hyvällä kahden suunnan pelilläkin jopa. Itse asiassa aivan loistavalla kahden suunnan pelillä. Sen lisäksi Sven Andriket on siellä Montrealin farmissa, mutta pelaa hyvin siellä Montrealin farmissa. Lino Marchessini otettiin nyt mukaan joukkueeseen toisin kuin viime vuonna. Johtuen ehkä valmentajan vaihdoksesta, johtuen ehkä jostain, että nyt on Marchessinin aika sitten. Että jos ei viime kaudella ollut tarpeeksi kypsä pelaamaan aikuisten MM-kisoissa pisteistään huolimatta, niin nyt on. 2 kautta peräkkäin Sveitsin liigan tehokkain sveitsiläinen. Ja ikää vasta se reilun parisenkymmentä, niinpä niin. Noin muut Sveitsin hyökkäjät menee sitten taas siihen kastiin, että enemmän tai vähemmän tuttuja kasvoja. Milloinkahan tuo Ämbyl hidastuu? Enpä oikein tiiä. Se näyttää yhä aika pelottavan nopealta, mutta eipä sillä oikein muuta ole. Okei, no tällä kaudella aika hyvin pisteitä kuitenkin. Sitten siellä löytyy Wieserit, Mark ja Dino. Hollenstein aika perusvarma äijä kyllä vieläkin, mutta Simon Moser löytyy NHL-kokemustakin. Ja noin muut jätket, niin kummallista, että joku Sylian Valkerkin, sillä kyllä on vaikea kausi, niin valittiin sekin MM-kisoihin tässä. Viime kaudella 2 NHL:ssä pelannutta pakkia Yannick Weber ja Rafael Diaz. Sen lisäksi perusvarmat Sveitsin liigan pakit Eric Blom ja Félicien Dubois. Ja Christian Martti, onko se otettu tonnekin taas tuota AHL:stä suoraan niin kuin ihan vaan kehitysasteella olemaan tonne, koska vähän sama juttu kuin Jaroksen kanssa on kyllä Martinille samat sanat multa. Reto Berra, alustava ykkösmaalivahti NHL:stä tällä kaudelta. Mutta riittääkö se kuitenkaan? Berra tosi oli 2013, mutta pystyykö se palaa sille samalle tasolle? Saas nähdä. Sillä oli vielä Gerber, nykyään Gerber ei, on kyllä no more, mutta tässä on tää Sveitsin joukkue. Ja Niederreiterin me tiedetään kaikki, että se on hyvä. Mikä siinä ollessa? Mutta sen sijaan ekaa kertaa me nähdään MM-tasolla tämä Lino Marchessini, joka siis voisi sanoa, että se on hyötynyt jopa noista Pierre-Marc Bouchardin hyvyydestä tässä viimeisten 2 vuoden aikana aika paljoltikin. Mutta nyt on sen paikka näyttää itsessään MM-kisoissa, pystyykö se tekemään tulosta. Koska jos se offensiivisessa päädyssä pystyy tekemään tulosta, niin se on kaikki mitä siltä vaaditaan. Koska omassa päässä siitä nyt ei ehkä ole niinkään hyötyä, koska Marchessini on aika yksipuolinen pelaaja loppujen lopuksi. Kattokaa nyt tätä. Vauhtia löytyy, käsi löytyy. Siis joku 64 taklaaminen. Marchessini on kyllä tosi heikko ja vaikka taitoa löytyy, niin just sen takia nämä pienet äijät, niin ne ei vaan tuu pääsee helposti sinne NHL. Jotkut David Desharnais, niin ne on poikkeuksia, ne on yllättävän vahvoja kokoisekseen ja tälleen. Mut Marchessini, niin siinä on kyllä savottaa edessä, että pystyisi kasaan niinku samanlaiset voimavarat. Marchessini on näitten kisojen pienikokoisin,
ja kevyin pelaaja, 168 senttiä 65 kiloa. Mutta silti on oletettavissa jotain pisteitä, ja nimenomaan niitä pisteitä. Myöskin jäähytön pelaaja, kuten huomaatte. Sveitsin jälkeen vuorossa Latvia, 10. paras materiaali, hyökkäys 7, puolustus 6+, maalivahtipeli 7, kokonaisuus 7-, eli mennään aika sinne kohtalaisen puolelle, koska Latviasta nyt ei ole mitään ihmeellisyyksiä enää suorittamaan, vaikka sekin saa ihan muutaman kelvollisen pelaajan tuonne kisoihin. Kuten maansa ainoan vakiokokoonpano NHL-pelaajan Zemgus Girgensonsin, jonka kehitysaste myöskin näyttää aika hyvää tahtia tällä hetkellä, ikä on reilut 20, tosin tultiin viime kaudesta vähän takapakkia, mutta on tässä vuosia jäljellä. Kaspar Saugavins, sitten kasilla, oikeastaan pelasti Latvia viime vuonna. Tänä vuonna saattaa olla sama juttu. Ronald Skenisi saadaan myöskin mukaan Vancouverissa tällä kaudella NHL-pelejä myöskin viimeisellä kaudella. Ja sitten tullaan näihin KHL-jyriin. No miksi? Niin se Indra siis. Mikaelis Redlis, vaan yksi Redlis tällä kertaa mahtuu joukkueeseen. Ja noin muut nimet, niin ne on yllättävän tuttuja. Kyllä me tiedetään Bugars, kyllä me tiedetään Meija, kyllä me tiedetään Zderin. Ne on vaan ollut tuolla jo monta vuotta. Mutta sitten ne on otettu jotain junnuja, niin kuin joku Sixna, joku Freibergs, joku Abols. Mitä ne tekee tuolla? Ja Sirokovs alkaa kyllä olla aika vanha. Se on jotain Lukosta tuttu, kyllä liigastakin. Muutama ihan laatu pakki kohdalta, se oli niinku Galvin, Sotniex, Sibulskis. Mitäs noin muut jää? Ja nyt tossa nähdään, että Masalskis vastaa Merzlikins ja vastaa vaikka sitten vielä se Ivar Spunnenos, mikä on vielä se kolmas maalivahti, mikä pelaa siellä Sveitsissä. Kallins on kyllä selkeä kolmas maalivahti, mutta tässä kohtaa tulee se, että väistyykö Masalskis kaikkien näiden vuosien jälkeen Latvian ykkösmaalivahdin tontilta ja tuleeko sinne tää Kolumbuksen prospekti Elvis Merzlikins. Voisiko siitä nyt tulla semmonen Latvia ykkösmaalivahti? Tiedetään, että AHL:ssäkin on vielä Kristers Gudlevskis. Niin ja Latvian maalivahtien kehitysaste näyttää aika hyvältä tässä vaiheessa. Yllättävän paljon suhteellisen hyviä maalivahteja on pystynyt Latviasta nyt tulemaan tässä ihan lyhyen ajan sisään. Mut puhuttaessa Zemgus Girgensonsista, niin tämän jätkän peliaika tulee varmaan olemaan MM-kisoissa jotain ihan käsittämätöntä, koska peliaikaa pitäisi löytyä niin sekä ylivoimalle että alivoimalle että tasakentälle. Siis. Koska jätkä on niin tärkeä Latvian tälle kokonaisvaltaiselle pelaamiselle, niin tämä tulee repii ihan käsistä, että joskus on jopa huono asia olla niin hyvä oman maan pelaajistossa. Niin kuin Anze Kopitarikin kyllä niin kuin ihan loppuun piippuun asti työnnettiin viime vuoden MM-kisoissakin, koska siis peliaika on jotain ihan käsittämätöntä tässä vaiheessa. Ja Kopitar nyt ei ole niin selkeää eroa siihen, että kuinka paljon huonommin omat ketjukaveritkin oikein pystyy peli lukee näin ollen. Zemgus Girgensonsilla on vähän parempi tilanne, koska kyllähän Kaspar Daugavinsilla ja Keninsillä on NHL-kokemusta siellä. Tosin Keninsin vahvuudet nyt ei ole millään offensiivisella osalla enemmänkin siinä vastustajan ihon alle pääsemisessä. Mut kyllä sieltä löytyy näistä Miks Indrasits, Mikaelis Redlis. Pitäis pystyä tekemään tulosta. Koska Latvia pitää tehdä sitä tulosta, koska tää toinen lohko on se kuoleman lohko. Koska toisessa lohkossa Unkarin putoaminen on itsestäänselvyys. Ja tästä lohkosta se putoaja tulee löytyy erittäin tasaisesta nelikosta Latvia, Kazakstan, Norja, Tanska. Voisi ihan näin ensi alkuun ajatella, että Kazakstan voisi putoa sieltä. Mutta nyt kun mennään tähän Kazakstaniin, niin mä teen teille selväksi, että ensimmäistä kertaa hyvin pitkään aikaan Kazakstanilla on parhaimmat mahdollisuudet ikinä säilyä A-sarjassa. Ja katsotaan, mitä tästä tulee käymään. Koska alustavasti Kazakstanilla on jopa 19 paras miehitys materiaaliltaan. Elikkä se on alustavasti parempi kuin mitä Norjalla tai Tanskalla. Loppujen lopuksi ne on kaikki tosi lähekkäin. Mutta nyt on se Kazakstanin sauma. Ja se sauma on syntynyt nimenomaan aivan kiven kovan ykkösketjun ansiosta, minkä ne saa kisoihin vierastyöläisistä. Brandon Bojanski, Nigel Dawson, Dustin Boyd. Valitettavasti Kevin Dalman, joka olisi kyllä tosi tärkeä tuonne pakistoon, niin ei kyllä näihin kisoihin päässyt. Mutta toi ykkösketju, niin jos se onnistuu, niin Kazakstan onnistuu. Ykkösketjun pelaamisen niin kuin seurauksena, niin Kazakstan joko kaatuu tai sitten se saavuttaa sen, että ne oikeasti pystyisi pysyä tuolla A-sarjassa. Koska toi muu hyökkäyskalusto, niin ei se mitään ihmeellistä ole. Siinä on selkeä kakkosketju Starshenko, Krasnos, Lobotsev, Konstantin Puskarev.
Puskarivelillä NHL-kokemustakin, ja sehän muistetaan tosi nopeana luistelijana aikoinaan. Ja ei toi mikään nimihirviö oo toi Krasnoslobotsev, ihan helppo lausu, koittakaa vaikka. Kudryavkov on yksi tän turnauksen pienimmistä pelaajista jälleen, ja sitten noi menee noihin jyrääjiin, Shinsolarev ja näitä muita äijiä tuolla. Pakistossa Savchenko Semenov on ihan laatuja KHL-tasolle. Sitten jatkuen Drosunov ja sitten nämä hullut nimet, Lakitsa. Mutta toi Lobanov, niin se tulee olemaan taas semmoista jyräosastoa. Se on kyllä biisti, kattokaa vaikka mitat. Ja maalissa Kolesnikillä NHL-kokemusta, mutta siitä on kyllä jo aikaa. Ja nykyäänkin, niin se ei se ole kyllä ihan, se on kauhean hyvä silleen niin kuin ykkösmaalivahdin tontilla, mutta se on hyvä kakkosmaalivahtina. Mutta katsotaan näissä kisoissa, kun sitten pitäisi taas torjua monta peliä putkeen, niin riittääkö kunto tai mitä. Poluektov kehitysaste aika hyvässä tahdissa tällä hetkellä siellä Astanassa. Ja Malkin nyt otettu sinne kolmas maalivahdiksi. Hyökkäys 7, puolustus 6 plus maalivahtipeli 7 miinus, kokonaisuus 7 miinus. Eli just ton ykkösketjun takia niin Kazakstan saa yllättävän iskukykyisen joukkueen nyt näihin kisoihin. Ilman sitä niin nois varmaan ihan selkeästi niin kuin huonompia. Viimeksi kun Kazakstan oli kisoissa, niin silloinkin niillä oli joku Nick Antropov vielä. Nyt sekin on lopettanut. Ja näin ollen niin ollaan nyt siinä tilanteessa, missä ollaan. Ykkösketju, sen on onnistuttava. Ja sitä ykkösketjua johtaa KHL:ssä ihan järkyttäviä pisteitä tehnyt Brandon Bochenski. NHL:ssä sitä paikkaa ei lohjennut, koska jätkä nyt ei yksinkertaisesti ole kuin mitään muuta kuin täysin yksipuolinen offensiivinen pelaaja, sniperi. Mutta kun KHL:ään mennään, niin siellähän se nousee arvoon arvaamattomaan. Ei tällä jätkellä olisi ollut kivaa viettää AHL:ssä ikuisuuksia. Ja varmaan mikä tahansa muu Euroopan liiga, niin olisi liian helppo Bochenskille. Se on just siinä tilanteessa, että se on liian hyvä AHL, mutta liian huono NHL, joten tulee dominoimaan KHL. Ja Bochenski on tehnyt sitä jo vuosia. Ja noilla offensiivisella taidolla, niin se on loppujen lopuksi aika yllättävän helppoa. Ja joku kolmikosta Bochenski, Doves, Boyd tulee voittamaan Kazakstanin sisäisen pistepörssin. Ja hyvin todennäköisesti ne tulee olemaan siinä siellä 1, 2 ja 3. Ja mun ennustus on se, että Bochenski luonnollisesti, se on tehnyt eniten pisteitä KHL näistä, niin tulee tekemään niitä eniten myös MM-kisoissa. Kaikista mielenkiintoisinta tässä on se, että nämä ei ole edes Bochenskin ensimmäiset MM-kisat, vaan Bochenski pelasi Yhdysvaltain paidassa vuoden 2008 Halifaxin ja missä sen olikaan, niin siellä MM-kisoissa. Se oli siihen aikaan tarpeeksi hyvä edustaa jopa Jenkkien maajoukkuetta. Olihan se sillä kaudella, että se oli niin offensiivisesti skilled äijä. Se teki silloinkin kisoissa 5-7 pelissä. Ja nyt, 8 vuotta myöhemmin, passi on vaihtunut ja IIHF antaa luvan edustaa Kazakstan. Enää 2 joukkuetta jäljellä ja niistä toisena on Norja, jonka materiaali on alustavasti kisojen 13. paras. Hyökkäys 7, puolustus 6, maalivahtipeli 6,5, kokonaisuus 6,5. Tai 7,2. Norja koki myös ison menetyksen, kun tällä kaudella Ruotsin liigan pistepörssin kakkoseksi sijoittunut Patrick Thoresen ei pysty osallistumaan MM-kisoihin loukkaantumisten takia, vaikka totta kai pystyy sitten tietysti Ruotsin liigassa pelaamaan ihan hyvin. Mutta sen sijaan yksi hyvä uutinen oli sentään se, että se toinen maan supertähdistä itse asiassa se kirkkain tähti, Mats Zuccarello. Yli 60 pistettä tällä kaudella NHL:ssä. Kyllä nyt ollaan lähestymässä niitä Knutsenin lukemia jo. Ja Zuccarello saavutti ton 60 pisteen rajan ajalla, jolloin tehtiin vähemmän pisteitä ja paljon kovatasoisemmassa joukkueessa itsessään, missä Knutsen teki sen 2000-luvun alussa tuolla Kolumbuksessa. Zuccarello olisi ylivoimainen johtohahmo. Sen lisäksi NHL-kokemusta tällä kaudella oikein vakiokokoonpano on tiensä raunut Andreas Martinsen. Tosin sen vahvuudet on kyllä vähän muualla kuin suoranaisesti hyökkäyspelissä, mutta kuitenkin. Lisäksi siellä on Matis Ulimb. Tällä kaudella Sveitsissä kautensa päättänyt pelin rakentaja. Sen veli on myös aika samanlainen, samantyyppinen pelaaja, ehkä vähän vielä heikompi omissa luistimissa ja muutenkin fyysisessä kuin Andre Ulimb. Ja jatkuen SHL Jyriin, Russeli Ulsen, Roymark, Bastiansen on siirtynyt jo Norjan liigaan, mutta silti sen kahden suunnan peli on kunnossa yhä. Lisäksi Haaga, Valkvaa ja Ulsen, Robin Dahlström, terettenees Stene Rowest, Forsbergin ura on kyllä laskusuunnassa tällä hetkellä. Se oli joskus vielä Moodoo vakiokokoonpano pelaaja, tosin Moodookaan nykyään ei ole edes SHL:ssä, mutta tuskin tuolla nykykunnolla Forsberg olisi Moodoota pystynyt auttamaan enää. Ei ole ihan Forsbergina sieltä legendaarisimmasta päästä.
Pakistossa Huulios johtaa kiekollista peliä, tosin sekin on jo vähän enemmän puolustava pakki kuin kiekollinen pakki, mutta kuitenkin Ole Christian Tulefseen nyt on sitten tietysti taas ihan selkeä puolustava pakki, ja siinäkin ihan laatu pakki kuitenkin SHL-tasolle. Nordstubö on nousussa tällä hetkellä, Trygg on yksi turnauksen vanhimmista pelaajista, Morten Asko on joka paikan höylä, joka pystyy pelaamaan sekä hyökkäin että pakkina, näissä nähtävästi tulee pelaamaan pakkina. Ja jatkuen siitä, maalivahtipelissä tullaan näkemään aika kummallisia juttuja. Haugen, niin vähän heikompi kausi nyt alle. Joskus oli KHL:ssä ihan, niin kuin, ihan loistava maalivahti. Nyt kehityskäyrä ei oikein ole ihan kunnossa. Voldenilla sen sijaan on kunnossa. Ja toi Suoberi, niin se varmaan tulee kyllä ihan nousemaan Norjan parhaimmaksi maalivahdiksi tuossa muutaman vuoden sisällä. Sen kehityskäyrä näyttää kaikista korkeimpia lukemia tällä hetkellä jopa NHL-varauksen suhteen. Toisin kuin Kazakstanilla oli 3, niin Norjalla on kuitenkin vain yksi offensiivinen huippuyksilö, joka on Mats Zuccarello. Ja koko ei oo oikein mitään, mutta silti tulosta tulee. NHL-tasollakin. Niin se kuvastaa sitä, että Zuccarello on kyllä kova äijä. Mutta Norjan joukkueesta puhuttaessa, niin yksi äijä ei vielä tee kesää. Kazakstanilla on sentään niin kuin kokonainen hyökkäysketjullinen pelaaja, niin kyllä se, kun se on kentällä ollessaan, niin kyllä se pystyy tekemään niin kuin kolmikkona jo aika paljon, koska jääkiekkojoukkojen peliin yksi ei riitä vielä mihinkään, mutta kolme voi jo riittää, koska kerrallaan kentällä on 5 kenttäpelaajaa, niin kyllä se siinä on jo aika paljon selkeä ero. Mutta Zuccarello tuskin yksin pystyy raivaamaan Norjalle ihan selkeitä paikkaa pysyä A-sarjassa. Katsotaan, mitä tulee käymään. Latvia, Kazakstan, Norja ja Tanska vastakkain. Ja näistä viimeisimpänä esiteltävänä siis Tanska, jolla alustavasti heikoimmat lähtökohdat. Koska 14 paras materiaali, ja kun Ranska ja Unkari pelaa samassa lohkossa, niin Tanska on tällä hetkellä tulilinjalla. Hyökkäys on aika laatu, 7+. No ei nyt tietysti kohtalainen, vähän parempi kuin kohtalainen. Puolustus 6+, maalivahtipeli 6-. Jotenka tässä nyt on se, kun Fredrik Andersen ja ei Tanska saa maalinsa suulle. Jos se olisi saanut, niin kaikki olisi oikeastaan paremmin, mutta nyt näin. Ja siellä on joku Sebastian Dahm ja Simon Nielsen. NHL:stä tosin saatiin Jannik Hansen ja erittäin mielenkiintoinen nuori ja Nikola Ehlers, kuten tuossa alleviivattuna näkyy. Lisäksi Lars Eller. Lisäksi löytyy AHL:stä ja KHL:stä Björkstrand Jensen. Siis löytyy muista liikoista Christensen, hyvin kehittynyt Fredrik Storm. Matsen kehitys nyt ei ole, se on vähän alaspäin ja pikkuhiljaa. Sitten sit löytyy tämmönen kuin Morten H. Poulsa, joka just hankittiin pelikanssiin. Katsotaan, mitä se pystyy tekemään MM-kisossa. Pystyykö se tekemään oikeasti liigassakin jotain? Mut sen sisäksi Morten Asko, otettiinko se tonne vaan ihan niinku sympatiapisteestä, koska se nyt alkaa olla kyllä aika vanha. Ja Agardo Junnu. Ja samoin Nikolas B. Jensenkin on. Ja tuolla muuallakin pakistossa, niin sieltä löytyy tietysti suomalaisille tuttuja äijä Jesper B. Jensen, Stefan Lassen. Ja Oliver Lauritsen on just semmonen samantyyppinen puolustava pakki, ja se pystyy jyräämään pelaajia aika vahvasti. Sen veli Markus on sen sijaan aika paljon offensiivisempikin jopa. Mutta eipä tästä Tanskan joukkueesta nyt se enempää. Voidaan pikkuhiljaa jopa päätellä videota ihan vaan siihen, että näytellään vielä vähän kuvaa tuosta Ehlersistä, koska hän on niin mielenkiintoinen. Joten todennäkin varmasti yliomaisesti kiinnostavin pelaaja Tanskan joukkueesta tulee olemaan Nikolai Ehlers. Just sen takia, koska se on niin sairaan nopea, se on niin sairaan skilli ollakseen joku tanskalainen. Kyllä on valoisa tulevaisuus. 9. varattu NHL ja jo tosta pari vuotta sitten, ja nyt se oli jo ensimmäisen täyden NHL-kautensa pelannut, ja 38 pistettä tulokaskaudella. Aika hyvin. Aika hyvin. Olennainen osa Ehlersin peliä on sen nopeus ja sen luistelu. Ja siksi just Ehlers tulee olemaan yksittäisenä yksilönä Tanskan tärkein pelaaja. Ja jos se tulee saamaan niin kuin itsensä samalle aallonpituudelle näiden muiden NHL-jätkien kanssa, en tiedä pelaako ne samassa ketjussa Hansen, Eller, tai mitä siellä on sentteriosastolla ylipäätään, no Eller on varmaan sentteri, niin kyllä siinä on aikamoinen ylivoima Tanskalla loppujen lopuksi, koska siellä pääsee niin kuin Eller ja Ehlers pyörittää sitä. Mutta tästä, voisiko lopettaa jopa yllättävän nopealla tahdilla? Nauhoitus näyttää melkein 2 tuntia, jihuu! Elikkä mä todellakin pääsin puhumaan lätkästä. Ja käyttää siihen oikein äneriä ihan välikätenä. Nyt tuli kyllä vähän asiaa. Tulikohan liikaa? Voisipa tähän loppuun perustella ihan tämmösen pikkusen valintaseikan näistä NHL:n tämän kauden suomalaispelaajista, joista yksi jätettiin siis kisajoukkueesta ulkopuolelle, vaikka olisi voinut olla käytettävissä, ja sehän oli tietysti Markus Granlund. Kaivetaan se Suomi-dia tuohon vielä näkyviin. Ja sieltä huomataan, että kun
Kari Alasen pelifilosofia on semmoinen, että on kaksi hyökkäysketjusta, kaksi puolustavaa ketjua, ainakin näihin kisoihin. Niin tosta kun katsotte noita kokonaisuuksia, otetaan Komarov pois, koska sen vahvuudet ei ole hyökkäyspelaamisessa. Muuten 8-8-8-7, 8-7, okei, siinä on kolme. Sitten 8-5, sitten 8-0-8-0. Siinä on kaksi ketjua. Joten miten siihen kärkiketjuihin olisi silloin offensiivisena pelaajana selvinnyt Markus Granlund, joka on vain 79 tässä pelissä? Oho, en mä ois muokannut tätä. Elikkä näin ollen, tässä on ihan selkeä teema sille, että jos Granlundille ei sitä paikkaa löytynyt kahdesta kärkiketjusta, niin ei sille sitten mitään tehty siellä alemmissakaan. Ja tässä se sitten oli. Tietysti kaikista suurimpana säälinä oli se, että varmasti Mikael Granlundin pelihaluihin tulla MM-kisoihin vaikutti se, että siellä olisi ollut Markus Granlund sen veljen kanssa pelattavana niitä kisoja, mutta eipä sitten käynytkään niin. Ja vielä pahempi on se, että varmaan Mikko Koivunkin päätökseen vaikutti Mikael Granlundin päätös. Jotenka kiva juttu, kun tämä Suomen joukkue hyödyntyi sinusta Markus Granlund myöskin erittäin paljon sitten muutenkin. Ja hyvää kesäkautta. Tarvitsi sitä treenaamiseen, että saisit vakiokokoonpanon NHL-paikan. Koska sitä ei vielä ole oikein näkyvillä. Jotenka se siitä tältä erää. Ja nyt vaan niitä kisoja katsomaan. Tää oli nauhoitettu 5. päivä, kokoonpano tuli 4. päivä. Nyt mä editoin tän tänään ja huomenna. Ja se on sitten 7. päivä ulkona. Kisat on jo alkanut siinä vaiheessa, eipä se haittaa. Ja itse asiassa se oikeastaan siinä tältä erää. Sanoinko mä sen jo? Varmastikin. Tulipa tästä varmaan pitkä, mutta varmasti hyvin asiantäyteinen. Ja näin vaan pystyn puhumaan tästä aiheesta. Jos mä huvittaa, jos mulla on aikaa. Kyllä kielen kannat korisee. Ja muistakaa siitä, että vaikka mitä tapahtuisikin, niin älkää tehkö tyhmyyksiä näiden MM-kisojen suhteen. Ne on vaan jotain MM-kisoja, ne on jotain jääkiekon MM-kisoja. No joka vuosi. Mäkin teen tämän videon vaan sen takia, koska mä tiedän, että mua itteeni kiinnostaa ja muitakin kiinnostaa. Vaikka ei ehkä jotkut edes haluaisi mieltää tai myöntää, että niitä kiinnostaa. Kyllä nämä oikeasti kiinnostaa, varsinkin suomalaisia. Kyllä te sen tiedätte. Ihan sama mikä on pelaajan tasoturnauksessa, ihan sama mistä oikein pelataan. Maailmanmestaruus tai muuta. Se vaan kuuluu tähän suomalaiseen luonteeseen. Joo, nyt se oli kyllä loppas.